Käpylän pallo Ylves päättyi tulokseen 2-7 ja AS Moon GFP päättyi 1-10. Eli finaalissa tänään sitten vastakkain ovat Ylves ja GFP. Tervetuloa Laine. Mahtavaa futsal sunnuntaita ja tervetuloa seuraamaan Pojat alle 19 SM Futsal lopputurnausta. Päivä startataan pronssiottelun merkeissä ja pronssiottelun tiensä ovat selvittäneet Käpylän pallo sekä AS Moon Raahesta. Joukkueet kärsivät eilen välieräottelussa tappiot. Käpylän pallo hävisi hallitsevalle Suomen mestarille Ylöjärven Ilvekselle välieräottelunsa lukemin 7-2. Ja AS Moon kärsi hieman isomman tappion sitten GFTlle. Tuo ottelu päättyy GFT murskaavaan 10-1 voittoon. Ja päivähän tietysti päätetään sitten kauden grande finaalella, eli SM-loppuottelulla, jossa sitten kohtaavat tosiaan Ylöjärven Ilves sekä GFT. Kumpikaan pronssiottelujoukkueista ei ole aikaisemmin mitaleita tässä ikäluokassa saalistanut, joten saadaan uusi joukkue myöskin mitalitaulukkoon tämän ottelun kautta. AS Moon selvitti tiensä itse tähän lopputurnaukseen, tai kuten lajissa usein sanotaan Final Fouriin, voittamalla oman lohkonsa, eli tuon pohjoislohkon. Ja voitti sen myöskin aika selvästi. Kakkonen FC Kurenpojat jäi 8 pistettä tuossa sarjataulukossa jälkeen. Käpylän pallo selvitti tiensä sitten jatkokarsinnan kautta. Lohko A:ssa jäivät kakkoseksi GFT voittaessa tuon lohkon ja sitten jatkokarsinnoissa. Jatkokarsinnoissa voittivat Kurenpojat lukemin 14-5 ja sitten finaalissa tai jatkokarsinta kakkoskierroksella voitolla Kampuksen Dynamosta 7-4. Varsin mielenkiintoinen ottelu tulossa tähän pronssiotteluun. Varsinkin Käpylän pallo esitti todella mainioita otteita pitkään Ylöjärven Ilvestä vastaan. Aika ratkaisevaa varmasti tähän otteluun se, että kumpi on saanut nuoltua paremmin haavansa tuosta välierätappiosta ja siitä tulevasta pettymyksestä. Panosta on totta kai molemmilla joukkoilla, kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, että ensimmäistä mitalia seuroille haetaan. Ja toki pojat ei varmasti ajattele ihan sitä seuran kautta, vaan myöskin oman itsensä kautta, mikä on ihan oikein.
Oikein tässä kohtaa lähdetään hetken päästä käymään joukkueiden kokoonpanoja lävitse. Vielä odotellaan jengejä tuonne parketin puolelle esittäytymään. Täällä Kauppisenterissä yleisöä jonkin verran tullut paikalle ja vahvasti ainakin AS Muunilaisia tai heidän kannustusjoukkojaan paikalle saapuneet ja fanipaitoja näkyy katsomon puolella. Mutta kyllä täällä myöskin Käpylän pallon fanilippuja katsomossa jo heiluu. Ja sieltä joukkueet saapuvatkin estraadille ottelun tuomarikaksikon Eetu Silenin ja Kirill Neishauerin johdolla. Ja Käpylän pallo maalilla aloittaa Oliver Välipakka numerolla 35. Toisena maalivahtina numerolla 5 Aaro Kokko. Kenttäpelaaja numero 4 Iiro Lintukangas. Numero 7 Emil Mattinen, joka on myöskin joukkueen kapteeni. Numerolla 8 Samuel Vuottoniemi, numerolla 9 Joona Niemelä, numerolla 10 Denis Kokachev, numerolla 16 Sambo Posk, numerolla 17 Luka Lapoint, numerolla 24 Osmo Hakulinen, numerolla 29 Samuel Lind, numero 40 Julius Lekström, numero 80 Aleksi Alatalo ja numero 90 Tuukka Vaara. Asmun tänään maalilla numerolla 18 Elias Saarela. Ja kenttäpelaajat numero 2 Otto Ivonen, numero 9 Viljami Pyy, numero 10 Arttu Trifonov, numero 15 Samu Pyhäluoto, numero 21 joukkuekapteeni Miro Salmela, numero 23 Jaakko Kauppila, numero 34 Tomi Viitanen, numero 55 Hannes Syrjäpalo, numero 96 Daniel Mujuri, numero 97 Pyry Lumme. Ja Käpylän pallovalmennuksesta vastaa päävalmentaja Kalle Hakkola, apuvalmentaja Javier Cuevas AS Muunilla. Anteeksi, vielä on Jan Wexström myöskin valmennuksessa AS Muunilla päävalmentajana. Jan-Erik Hämeenkorpi, toinen valmentaja Markku Niskala. Käpylän pallotaustoilla Hakola Valle, Cuevas ja hetken päästään sitten starttaamaan tämä show. Viime kaudella tosiaan Ylöjärven Ilves voitti kultaa ja hakee nyt toista perättäistä kultamitalia. Finaalissa kaatui silloin Haukiputaan pallo ja pronssia nappasi toinen finalisti eli Golden Futsal Team. Eilisessä ottelussa maaleja teki Käpylän pallosta Iiro Lintukangas ja Tuukka Vaara olivat heidän maalintekijänsä. Molempiin maaleihin syöttöpisteen itselleen kirjasi Osmo Hakulinen. Sambo Bosk oli ainoa niin sanottu paha poika, eli yksi varoitus hänelle tililleen. Vierasjoukkue AS Muunista heidän maalin iski Otto Ivonen ja tuohon maaliin syötön tarjoili Arttu Trifonov. Molemmista joukkueista oli yksi pelaaja tuossa iloisessa pojat alle 19 EM-karsinnasta, mistä Suomen joukkue selvitti tiensä sitten Kroatiassa pelattavaan lopputurnaukseen. Käpylän pallosta joukkueessa pelasi Samuel Vuottoniemi ja AS Muunista Miro Salmela. Näin kaikki valmiina alkamaan ja saadaan pronssiottelu tulille. AS Muun aloittaa samantien pojalle. Sieltä lähdetään rakentamaan joukkueen kapteeni Miro Salmela pelaa laitaan. Ja sieltä Otto Ivonen pyrkii ensimmäiseen hyökkäykseen, mutta pallo ajautuu päädystä ylitse. Välipakan pitkä avaus suoraan Miro Salmela, joka ottaa pallo hyvin haltuun. Lähtee levittämään laitaa pitkin. On aika yksin siellä Käpylän pallolaisia vastaan, mutta pääsee pujottelemaan. Lopulta tulee Käpyläläisten kapteeni Emil Mattinen ja katkaisee, mutta tästä seurauksena ottelun ensimmäinen kulmapotku sitä antamaan Viljami Pyy. Ja kovalla kannustuksella aloittaa AS Muunin fanijoukot. Pyy pelaa hyvin siihen rankkarin rajalle, mutta
Salmelan laukaus epäonnistuu. Eetu Silen on järkkymätön ja näyttää maali heittoa tilanteesta. Vuotoniemi lähtee haastamaan rohkeasti. Ei kuitenkaan löydä oikein tilaa, pelaa syvyyteen syötön. Lintukangas takaisin Vuottoniemelle, joka levittää toiselle laidalle. Sieltä lähtee kapteeni Mattisen laukaus, joka epäonnistuu. Ja tästä seurauksena Aasmuunille rajapotku. Se annetaan nopeasti peliin. Pyhäluoto pelaa laitaan Salmelalle. Salmela lähteekö haastamaan? Lähtee laitaan pitkin tulemaan. Pääseekin sieltä puolittain Vuottoniemestä ohitse, mutta lopulta pallo karkaa rajan väärälle puolelle ja näin. Pallo vaihtaa omistaja ja rajapotku Käpylän pallolle. Vuotoniemi pelaa Vaaralle. Vaaralta pystyy suunnan syöttö Lintukankaalle, jonka jatko Aasmuuni pelaajan kautta jälleen rajoista ylitse. Rajapotku pelataan Vuotoniemelle. Hänen avaussyöttönsä pysähtyy ensimmäiseen vastustajan Vilemi Pyyhyn, mutta kimpoaa sitten maalivahdille asti. Vuotoniemi laitaa Vaaralle, ahdas paikka. Vaara astaa hyvin, pelaa keskusta ja lopulta syöttö meneekin hyvin sinne Mattiselle, mutta Mattinen pääsee kokeilemaan toista kertaa jo laukausta tähän otteluun, mutta tulos on lähestulkoon sama. Edellisestä taisi tulla rajapotku, nyt sentään maalipotku, eli samalle seinälle. Salmela, hyvä yritys poikittain halkaista Käpylän pallon nelikkoa, mutta syöttö jälleen rajoista ylitse. Hieman hakevaa vielä tämän ottelun alku ollut molemmilta joukkueilta. Vuotoniemi tiputtaa Vaaralle. Vaara vuoro lähtee kokeilemaan. Hyvin Aasmuun katkaisee. Salmela nyt on 2-1 hyökkäys Aasmuunilla, mutta syöttö ei mene perille. Ja sitten on Käpylän pallon vuoro tulla. Tästä ei valmista meinaa tulla. Lopulta pallon itselleen Lintukangas nappaa ja siitä tulee loistavaa paikka ja ai Tuukka Vaaralla mainio tilaisuus iskeä joukkueensa tuossa taululle ensimmäisenä tässä ottelussa, mutta takanurkalta ohjaus kuitenkin ohi maalin. Käpä näyttää, että vastahyökkäyksissä piilee yksi heidän isoimmista vahvuuksistaan. Tällä kertaa tulos jäi heidän puoleltaan valitettavasti laihemman sorttiseksi. Käpä ottaa toista kentällistä kehiin. Sieltä Kokacev pelaa pohjalle. Käpä lähtee rakentelemaan peliä. Hyvä syöttö pivotille, laidasta lähtee laukaus. Ja hyvä torjunta tulee Aasmuunin maalivahdilta Oliver Välipakalta. Paine jatkuu Aasmuunin päässä. Osmo Hakulinen jättää rajapotkun kaverille, pelaa sitten pohjalle. Pojalta lähtee hyvännäköinen laukaus Aleksi Alatalolta, mutta viuhuu senttejä ohi maalin. Ja näin Aasmuunin maali säilyy edelleen koskemattomana. Aasmuun pienen tauon jälkeen lähtee hyökkäykseen. Salmela pelaa pyyn Iivoselle ja sitten Iivosen syöttö Trifonoville. Trifonov veisi palloansa koukkuun. Alatalo levittää. Jälleen Alatalo pallossa. Pelaa laitaan. Ja sitten tulee harmittava epäonnistuminen Alatalolta ja pallo Aasmuunille. Iivonen lähtee tulemaan laitaa pitkin. Ei saa pelattua omille. Käpä katkaisee ja lähtee vastahyökkäykseen vahvasti. Sieltä tullaankin. Levitys toiselle puolelle. Sieltä pääsee Trifonov kokeilemaan, mutta harvittavasti liukastuu juuri laukaisun hetkellä ja tämä tilanne kuivuu kokoon. Viitanen ei saa palloa haltuun. Edelleen kovin hermostuneissa tunnelmissa, että peliä pelataan. Varmasti kun pelaajat tästä hieman rentoutuvat, niin alkaa pallot jäävän paremmin koukkuun ja saadaan mitä maukkaampia maalitilanteita. Käpä ottaa jo nopeaan tahtiin kolmatta sommitelmaa kehiin. Samalla myöskin Aasmuun suorittelee vaihtoja. Vaihtoja.
Hyvä haasto laidasta. Tämän jälkeen Asmundin nelikon lävitse syöttöä, mutta ei tule vielä valmista. Wikström pelaa pohjalle. Pallo pelataan. Jälleen pohjan kautta lähdetään rauhassa rakentelemaan. Lind. Wikström takaisin Lindille. Jälleen Wikström, mutta nyt pallo ei tottele miestä ja miehen alkua ja pallon rajoista ylitse. Viitanen. Hyvä pystysyöttö. Tämän jälkeen Asmundilta Trifonov ei saa tuossa voitettua käpän pelaajia ja tästä pallo lopulta sitten Asmundille rajapotkuksi. Viitanen antamaan tätä rajapotkua, yleensä lähtee hyvin mukaan tähän. Trifonovin laukaus ottaa kimmokkeen matkalla ja tästä kulmapotku Asmundille. Saman tien Asmund ottaa ykkösnyrkkiä sisään, eli numerolla 9 Viljami Pyy, numero 2 Otto Ivonen, numerolla 15 Samu Pyhäluoto ja numero 21 Miro Salmela. Ivonen antaa kulma, sieltä lähtee Salmela laukaus, mutta se pysähtyy käpän muuriin. Ja uudella kulmapotkulla jatketaan peliä. Jälleen Salmela kokeilee, mutta nyt huonosta asennosta laukaus vastakkaiselta puolelta rajoista ulos ja näin Asmundin paine katkeaa. Pidemmällä avauksella lähtee Käpylä. Tuo avaus vastustajan kapteenin Miro Salmela kautta rajoista ylitse ja näin Käpä saa paineen ylemmäs. Julius Wikström antamaan rajapotkua. Samuel Lind. Niemelä. Niemelän syöttö ei sitten tavoita Wikströmiä. Näin Asmundille jälleen pallo. Ivonen laitaan Salmella. Nyt toisi Salmella on ollut aikaa nostaa. Pyrkii pelaamaan pystyyn. Hyvin Käpä katkaisee ja lähtee vasta hyökkäykseen. Pääsee Wikström paikalle, mutta loistavasti tulee Elias Saarela maalintaan vastaan ja katkaisee tuon hyökkäyksen. Ja Käpä vaihtaa jälleen uusia pelaajia kentälle. Vaara laukoo, mutta laukoo selvästi ohitse maalin. Saarelan avaus menee perille, mutta Ivonen ei palloa saa haltuun. Siinä olisi puolittain läpi jo ollut mahdollinen Ivosella. Vahvaa vääntöä. Lopulta palloon pääseekin Lintukangas. Hyvän kokoinen pivot pelaaja. Nyt Lintukangas saa jalkaa vapaaksi ja ajaa keskustaan. Pyrkii pelaamaan pystyyn Mattiselle, mutta syöttö katkeaa matkalla. Ja tästä seuraavaksi raja potku. Rajapotku antamaan Emil Mattinen. Se pelataan pojalle. Tätä lähtee Vuotaminen laukaus ja jälleen kimmoken matkalla. Ja seuraavaksi mennäänkin Käpylän pallon kulma potkulla. Sitä antamaan Tuukka Vaara. Vaara Vuohtoniemen kanssa seinä, hieman hankala pallo Vuohtoniemeltä, Asmund katkaisee ja lopulta pallo Käpän pelaajista rajojen ylitse ja siitä raja potku. Kohta 5 minuuttia pelattu tätä päivän ensimmäistä ottelua, eli pronssiottelu ja tilanne edelleenkin tiukasti 0-0. Vaara pyrkii pelaamaan pystyyn, mutta tämän aavistaa Ivonen ja saa katkon aikaiseksi. Vuohtoniemi laittaa Mattiselle. Mattinen takaisin Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi lähtee itse laitaa pitkin haastamaan. Pelaa sitten pystyyn. Mutta sieltä Lintukankaan matka katkeaa. Seuraavaksi kuitenkin jälleen hyökkäyspään raja potku. Vaara laukoo ja jälleen on Asmundin pelaaja tiellä. Tällä kertaa Arttu Trifonov saa blokin aikaiseksi. Pallo jälleen kulmalle. Vaara tätä kulmaa antamaan. Mattinen olisi toisella puolella ollut hyvin, mutta Lintukangasta haetaan muodon keskeltä.
Mattinen keskustaa Lintukangas, pyrkii pelaamaan takaisin Mattiselle. Aasmuun katkaisee, lähtee oma hyökkäyksen. Trifonov lähtee haastamaan Vuohtoniemeä, mutta kikkapankista ei löydy riittävän hyvää kikkaa ja pallo jälleen rajoista ylitse. Vaara. Loistava yritys pelata Mattista laidasta lävitse, mutta hienosti sieltä Aasmuunin puolustus tuo katkaisee. Vuohtoniemi laittaa Mattiselle. Jälleen vaara palloon. Lintukangas. Trifonov tulee puolustamaan. Mattinen pelasi maalin eteen, mutta syöttö ei mene perille. Ja lopulta Trifonov purkaa. Hieman hätäilee ehkä tilanteessa ja saakin siitä palautetta joukkue kavereilta. Ei ota riskejä, pelaa saman tien oman maaliedustalta palloa pois. Käpylä pyrkii vaihtamaan tiuhalla tahdilla pelaaja kolmeen kentälliseen ja pitämään tempoa korkealla. Aasmuunilla pelaaja ei ihan niin paljon ole, joten siinä olisi pieni piilevä etu, mutta miten Käpä pystyy tämän käyttämään. Trifonov hassuttelee, mutta hassuttelee myöskin itseään ja tämä Käpylä katkaisee. Alatalo hakee vasemmalla jalalla alanurkkaa, mutta veto selvästi ohi maalin. Saarela pelaa pystyä avauksen Viitaselle, Viitanen kentän pintaan ja tästä ottelun ensimmäinen rike. Ja se tulee, merkataan tuonne Käpylän pallon rikesarakkeeseen. Saarela lähtee yksin haastamaan laidasta, pääseekin puikkaisemaan. Sieltä Hakulisen purjoista palloa, mutta pallo karkaa jälleen rajojen ulkopuolelle. Alatalo lähtee omaan nousuunsa ja lopulta pallo jälleen rajoista ylitse. Syrjäpallo pelaa Saarella pojalle. Saarella jatko sitten toiseen laitaan. Ei mene Hakuliselle. Anteeksi, ei Hakuliselle, tietysti kuin Viitaselle. Menee hieman joukkuetkin sekaisin. Alatalo pyrkii pelaamaan sinne muodon lävitse, mutta syöttö katkeaa. Ja sitten pallo livahtaa rajoista ulkopuolelle. Ei. Siitä tulee myöskin Aasmuunille ensimmäinen rike. Pieni kontakti siinä Alataloon ja tämän naisalueen viheltää pois. Alatalo hakee sieltä takatolpalta omaa pelaajaa, mutta pallo leijaa niin maalin kuin myöskin oman pelaajan, eli numero 16, Sampo Boskin ylitse. Trifonov ja Kokatsek kovassa väännössä, lopulta palloon pääsee Bosk, mutta ei pääse eroon Saarelasta. Saarela jälleen lähtee puikkelehtimään, saa hyvällä syöttökombinaatiolla paikan laidetta, pääsee laukomaan, mutta pari metriä etunurkasta ohitse ja näin maalit jäävät edelleen odottamaan itseään. Välipakka pelaa sinne laitaan, sieltä tulee nyt Käpän hyökkäys ja hieman epäonnekkaastikin Boskin pään kautta pallo Saarela nyppysiin. Ja jälleen Trifonov purkaa. Käpä ottaa uutta kentällistä kehiin. Lukalla pointte pivotin paikalle oikeaan laitaan numerolla 40 Julius Wexström. Pojalle numero 29 Samuel Lind. Ja vasemmalla laidalla sitten numero 9 Elias Saarela. Korjataan Joona Niemelä. Trifonov menettää nyt pahassa paikkaa pallon. Ja sieltä Lukalla pointten matka katkeaa Aasmuunin rikkeeseen. Nopean tahtiin vierasjoukkue ottanut nyt kaksi rikettä. Ja samalla Aasmuunin kapteeni Miro Saarela saa pienen puhuttelun tuomari Kirill Naisalverilta. Nice.
Naisauer asettelee AS Muurin oikealle etäisyydelle. Mika Käpan ratkaisu. Se on suora laukaus. Saarella torjuu. Ja sitten Niemelän laukaus epäonnistuu, kuten myöskin Lukalla pointten. Eli Saarella antamaan maaliheittoa. Se pelataan Miro Saarelalla. Hyvä pystysuunnan syöttö Iivoselle. Iivonen pyrkii jatkamaan laitaa. Tämä epäonnistuu. Vahvasti sieltä rynnii Samu Pyhäluoto tilanteeseen mukaan. Ja saa hankittua omalle joukkueelle hyökkäyspään rajapotkun. Sitä on tämä joukkueen kapteeni Miro Salmela. Pelataan lyhyenä Iivoselle. Iivonen hakee takatolpalta loistavasti. Loistavasti haetaan sieltä Viljami Pyytä, mutta ei saa Pyy maalia kohti suuntautuvaa ohjausta ja lopulta pallo lipuu rajan ylitse. Tästä kuitenkin AS Muunille vielä rajapotku eli hyökkäyspaine jatkuu. Salmela antamaan tätä rajapotkua. Jälleen pelataan Iivoselle. Iivonen hakee nyt suoraan yritystä, mutta veto pysähtyy Vuottoniemeen. Ja siitä päädystä ylitse AS Muunille nyt kulmapotku. Sitten tämä Pyy pelaa sen pohjalle Iivoselle. Iivonen tykittää jälleen, mutta tällä kertaa Tuukka Vaara blokkaa tuon laukauksen. Hieman kauemmas mennään nyt Käpän maalista. Rajapotku kuitenkin Iivonen. Salmela lähtee haastamaan jo toisen joukkueen kapteenia Mattista, mutta meno katkeaa. Vuohtoniemi. Mattinen leikkaa keskustaan, ei saa tilaa itselleen, pelaa uudelleen Vuohtoniemille, joka lähtee haastamaan, mutta menettää pallon Pyylle. Pyy laitaan Pyhäluodolle, sitten tulee jälleen Kapa, Vaara pelaa laitaan ja sieltä tulee Lintukankaan laukaus, mutta ei mene maalia kohti, maaliheitolla jatketaan. Kyllä tässä joukkueet pikkuhiljaa saavat parempia ja parempia maalipaikkoja. Vielä tarvitaan se viimeinen keskittyminen ja huolellisuus sitten maalipaikoista viimeistelyyn, niin saadaan myöskin nähdä niitä faktisia maaleja. Mielenkiintoista nähdä, kumpi joukkueesta pääsee ensiksi kuskin paikalle ja mitä se tekee sitten itse ottelun kokonaiskuvalle. Nyt Salmelalta hyvä katko keskialueella. Sitten matka katkeakin, joutuu pelaamaan alaspäin. Eli Saarelalle. Saarela pelaa Trifonolle. Trifonolta hyvä yläkosketuksen syöttö toiseen laitaan Salmelalle. Salmela tulee puolen kentän ylitse. Syöttö pysähtyy Vaaran jalka ja Vaara riistää. Pallo pääsee nokikkain Saarelan kanssa ja pyrkii ne puikottamaan. Epäonnistuu. Jälleen pelataan maalin eteen ja Saarella kestää edelleen paine siellä, mutta lopulta Pyhäluoto saa purun aikaiseksi. Siinä Käpällä loistavat tontit iskeä itseensä tämän pronssiottelun johtoon, mutta AS Muunin maalivahti Elias Saarella jatkaa hyviä otteitaan maalin suulla. Tuukka Vaara hetki sitten nokikkain Saarelaa vastaan. Nyt pelaa pohjalle Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi pystyy sun osoittamaan Mattisille. Mattini kokeilee matalaa laukaista, mutta Saarela jälleen blokkaa tai estää maalin synnyn. Vuohtoniemi lähtee haastamaan. Iivosta pääsee laidasta puikkelettimaan, mutta syöttö keskustaan. Ei mene Lintukankaalle. Ja näin Kapan pienimuotoinen paine katkeaa tähän. Ja sitten AS Muun vierasjoukkue ottaa aika lisän, kun noin 9 minuuttia ensimmäistä jaksoa on takana. Jan-Erik Hämeenkorpi varmasti haluaa antaa joukkueelle pienen lepotauon ja samalla myöskin teroittaa pelaajien mieleen ennalta sovittuja asioita. Ja toki varmasti tässä ottelun alkupuolella on tullut myöskin hyviä ajatuksia, miten tuo Käpän puolustus saadaan rikottua. Tämän ottelun alun perusteella ei oikein vielä voi sanoa, että kumpikaan joukkue
olisi ollut ihan niskan päällä tässä ottelussa. Molemmille niitä maalipaikkoja on siunaantunut, mutta kieltämättä ehkä hieman enemmän niitä paikkoja on ollut Käpylän pallolla ja ehkä hieman laadukkaampia, mutta se viimeistely, se on se vaikea. Laji kuin laji, miten saada pallo sinne maaliin perukoille. Iivonen puolen vaihto Salmelalle, se jää selvästi taakse ja pallo lipsahtajalle rajoista ylitse. Alatalo antamaan rajapotkua. Se pelataan pohjalla. Hakulinen takaisin Alatalolla. Alatalo kärmäri matalana ohi etunurkan. Saarella pelaa Iivoselle. Iivonen. Loistava syöttö Salmelalle. Ei ole kuitenkaan helpommasta päästä. Pallo menee sitten vastustajan maalivahdille. Sieltä tulee Alatalo hyvällä harhautuksella. Pääsee laukomaan Saarelalta jälleen loistoluokan torjunta. Ja AS Muu purkaa. Hakulinen pelaa Alataloa. Alatalo syöttö keskustaan. Kokacev vei palloa saa hallintaansa. Pyhäluodota nyt huono syöttö keskustaan. Alatalo. Joka on ollut pirteä tässä ottelussa. Loistava syöttö Kokacheville, mutta ei oikein pallo nyt tottele. Käpylän pallo numero 10, Denis Kokacheviä. Siinä olisi ollut laadukkaammalla haltuunotolla paikka nopeaan laukaukseen ja paikka viedä Käpä yksinällä johtoon. Hakulinen Alatalolle. Alatalo laukoo jälleen ja pallo vaihtaa hieman suuntaa matkalla. Siinä maalin edustalla Samu Pyhäluoto pistää päätään väliin. En tiedä sitten täältä ihan kauppisentterin yläorrelta nähnyt, että olisiko suuntautunut maalia kohden. Mutta kulmaa jatketaan. Kokace vantamaan tätä kulmaa. Hakulinen päästää pallo Alatalolle ja Alatalo antaa tykin viuhua, mutta tällä kertaa veto viuhuu selvästi yli maalin. Saarela. Maaliheitto laittaa Iivoselle. Iivoselta nyt tulee riskisyöttö siihen. Loistava katko Alatalolta. Hakulinen pyrkii vielä pelaamaan AS Muunin muodon lävitse, mutta AS Muunilta Pyhäluoto katkaisee ja varman päälle purkaa toiseen päähän asti. Välipakka pelaa rajapotku nopeasti. Alatalo. Antaa merkkejä Kokacheville, pelaa sitten kuitenkin Hakuliselle laitaan. Hakulinen puolenvaihto. Kokachev. Jälleen Hakulinen. Alatalo, joka on ollut kyllä viime minuutin ottelun isoimpia pelaajia. Hakulinen pelaa pienestä nurkasta maalia. Maalisuulle tämä katkaistaan. Alatalo katkaisee sitten AS Muunin avauksen ja hienosti pyörähtää itsensä vapaaksi, mutta vasen jalka onnahtaa pahemmalla hetkellä ja laukaus epäonnistuu aika lailla totaalisesti. Ottelun päätuomari Eetu Sileen viheltää pelin poikki ennen kuin maaliheittoa päästään antamaan siellä molempien joukkueiden numero 10. Arttu Trifonov sekä Denis Kokacev käyvät omaa taistoa ja Sileen tästä huomauttaa molempia pelaajan alkuja. Nyt peli saadaan käyntiin. Pyy pelaa laitaan. Hyvä katko jälleen Kapalta. Alatalo pääsee puikkelehtimään, tanssii pallon kanssa, mutta jälleen se vasen jalka ei tuota tulosta. Laukaus suuntautuu selvästi ohi maalin. Käpä nostanut ehkä hieman prässitasoa, mutta samalla myöskin AS Muunilta tullut liikaa syöttöhasseja tuossa oman maalin edustalla. Nyt keskialueella Käpä katkaisee Bosk laidasta. Pyrkii pelaamaan sinne maalin suulle. Tämä katkeaa kuitenkin AS Muunin pelaajiin. Pyy, hyvä pystysyöttö syrjäpalolle, mutta hienosti liukuu Kokacev tilanteeseen ja saa katkon aikaiseksi. Pyy antamaan rajapotkua. Ja sitten sieltä lähtee Viitasen laukaus välipakan näppien kautta päädystä ylitse ja tästä kulmapotku AS Muunille. Viitanen itse antamaan tätä kulmapotkua. Takamiestä selvästikin pyrittiin hakemaan, mutta tulos lopulta sitä syöttöä ei sinne Trifonoville asti saada. Joudutaan pelaamaan lyhyellä ja todella vaikeasta asennosta. Siinä Puu laukausta yrittää. Julius Wexström antamaan rajapotkua, se pelataan välipakalle.
Näin. Käpan hyökkäys katkeaa jälleen. Pallon mentyä rajan ylitse. Pyy laitaa Viitaselle. Viitanen nyt vasemmassa laidassa lähtee haastamaan. Pääsee puolittain Westerönistä, mitä Westerönin nopeus riittää. Nopea syöttö sitten ylöspäin. Mutta ei pääse Luka Lapointe irti seuraajastaan. Trifonov. Salmela tullut jälleen kentälle. Salmelalta huono syöttö. Saa vielä itse uudelleen pallon. Pääseekin keskustasta syöttää laitaan, mutta ilman menee liiaksi eteen. Ja tähän ei Viljami Pyy ehdi. Julius Wäckström vasenta laitaa pitkin. Loistavasti Arttu Trifonov liukuu tilanteeseen. Hieman provokatiiviset tuuletukset. Toki mielestäni tuo ihan lajiin kuuluu. En nyt lähde tässä ojentamaan tuomareita. Kirill Neishauer näyttää, että nyt saa riittää. Toki tässä Trifonov on ollut pienessä nokkapokassa useampakin otteeseen ottelun aikana. Pääosin kylläkin toisen numero 10 eli Denis Kokachevin kanssa. Joka tapauksessa rajapotkulla jatketaan Käpylän pallolta läheltä kulmapistettä. Pelataan Luona Niemelällä. Niemelän laukaus pysähtyy kuitenkin Tomi Viitaseen. Uusi rajapotku. Loistava laukaus sieltä tuleekin, mutta Elias Saarela näyttää omille kannustusjoukoille, että muuri olen minä. Luka Lapointe pelaa siihen viereen, mutta Samuel Lindin laukaus helisittää ainoastaan verkkoja väärältä puolelta. Saarelalta hyvä avaus Trifonoville. Trifonov ei pääse kääntymään ja lopulta pallo kimpoilee pelaajasta toiselle ja lopulta löytää tiesä tuonne Käpän vaihtopenkin tietämille ja rajapotkulla mennään. AS Muunille hyökkäyspään rajapotku tästä. Otto Ilmonen antaa pallon pohjalle Tomi Viitaselle. Viitasen syöttö Trifonoville on heikko ja näin Käpä saa pallon itselleen rajapotkun merkeissä. Samalla Käpä vaihtaa avauskentällistään kehiin, eli numerolla 4 Iiro Lintukangas, numerolla 7 Emil Mattinen, numerolla 8 Samuel Vuottoniemi ja numerolla 9 Tuukka Vaara. Lähtee välipakka myöskin hyökkäyksen ensimmäistä kertaa mukaan. Pystyy syöttämään Tuukka Vaaralle vaikeaan paikkaan. Vuottoniemi menettää nyt pahassa paikkaa pallon. Salmela sieltä tulee läpi. Ei kuitenkaan saa jalkaa vapaaksi ja ajautuu sitten lopulta rajoista ylitse. Mattinen. Ja pallo Trifonovin käteen. Ja tästä näyttää Kirill Neishauer ottelun ensimmäistä varoitusta. Trifonov ollut kyllä nyt paljon esillä, ei ehkä ihan niissä asioissa, missä joukkueen valmennus häneltä toivoi. Ja ehkä tuo, miten nuori mies on ollut esillä, niin vaikutti tuohon, että se kortti nousee käsivirheestä. En nyt välttämättä ihan tahallisena tuota nähnyt, mutta tuomari oli loistavasti sijoittunut vieressä. Tuukka Vaara. Alaspäin Vuohtoniemelle hieman ahdastaa. Vaara saa Salmella kimppuunsa. Jälleen Vuohtoniemi. Lähtee haastamaan Trifonovia. Pyrkii keskustelun lävitse. Meno katkeaa. Tuukka Vaara nappaa pallon Käpällä takaisin. Ajautuu suoraan päin Trifonovia. Tästä rikättäen tulee Trifonov. Pyrkii leikkaamaan keskelle, mutta Lintukangas ei ole yllätettävissä tällä. Lopulta pallo Arttu Trifonovin kautta rajoista ylitse ja tästä Käpälle ehkä hieman peliäkin rauhoittava rajapotku. Välipakka pelaa takaisin Vuottoniemelle. Vuottoniemi. Hyvä yritys pelata laitaa, mutta tämä katkaisee Pyy. Pyy menettää sitten vuorostaan pallon Lintukankalle. Lintukankas vääntää vahvasti pelaa Mattiselle. Ja siinä Mattisen menoa hidastetaan paidasta repimällä ja tämä ei mene ottelun tuomaristolta lävitse. Vapaa potku Käpylä pallolle ja tästä on neljäs rike AS Muunille. Hieman tuo runsaslukuinen AS Muunin fani katsomo hikeentyy myöskin tuomarin ratkaisusta. Vuottoniemi kovalla aikapallo sinne maali edustalle.
pallo ottoi Ilosen kuupan kautta rajoista ylitse. Hieman sinne nuori mies päätään ravistelee, että ei se välttämättä ihan mukavin puskupaikka ollut. Tuukka Vaara antamaan käpän rajapotkua, se palataan pohjalle Vuohtoniemi. Vuohtoniemi vasen jalka vapaaksi ja laukaus, mutta selvästi ohi maalin. Elias Saarela avaus laitaan, Pyhäluoto ei saa palloa haltuun. Vuohtoniemi sen nappaa, pelaa poikkikentän itselleen pystypalloa ja juoksupalloa. Salmela katkaisee, Salmela tulee laitaa pitkin, mutta jälleen tulee sivuraja liian nopeasti vastaan ja tämä vastahyökkäys katkeaa ennen kuin mitään isompaa sen syntyy. Vuorostaan hieman opastetaan käpä kapteeni Emil Mattista. Onko sitten jonkunnäköistä kritiikkiä palautetta annettu tuomaristolle? Vaara lähtee pelaamaan pystyy Lintukankaalle. Lintukangas hieman liian kova palautus alaspäin Mattiselle ja Mattisen syöttöyritys sitten AS Moonin Miron Salmelan kautta rajoista ylitse. Mattinen. Ja siellä vahvasti Mattinen Vuohtoniemi kaksikko aina kun pallo on pohjalla, niin silmäilee, että missä Lintukangas menee. Nyt Lintukangas löytyy hyvältä sektorilta. Tiputus alaspäin Mattiselle. Mattinen pyrkii hakemaan takatolpalta Vuohtoniemeä, mutta AS Moonin muoto kestää tämän syötön. Pallo kimpoaa sitten jälleen rajoista ylitse ja Käpylän pallolle raja potku. Ensimmäisen jakson viimeinen 5 minuuttia lähestyy enää. Edelleen tilanne 0-0. Hyvä laukaus tulee Mattiselta ja Saarala pienen maskin takaa näkee kuitenkin pallon. Pyhäluoto vaarallisessa paikkaa lähtee kikkailemaan ja menettääkin pallon. Lintukangas ei pääse Pyhäluodosta ohitse. Mattinen tulee jälleen taustalta, ristää pallon omalle joukkueelle ja sieltä lähtee hyvä laukaus Vuohtoniemeltä. Mutta kuten niin myöhemmin tässä ottelussa veto viuhuu ohi maalin. Vaaralta hyvä katko, ei kuitenkaan saa tehtyä tilannetta tästä ja Trifonov tulee taustalta, pallo kimpoaa jalasta välipakalle. Välipakan avaus ei mene perille. Lopulta Salmela pelaa sen rajoista ylitse. Mattiselta laukaus kaukaa. Jälleen sujahtaa sen pari 3 metriä ohi maalista. Saarela joutuu arpomaan nyt oma joukkueen tai Trifonovin tekoja. Hyvä avaus lopulta Trifonoville. Trifonov saa pallon nyt rauhoitettua haltuunsa. Pyrkii pelaamaan maalin eteen, mutta tuo katkaisee Vuohtoniemiä. Hyvä syöttö Lintukankaalle, mutta haltuunotto unohtuu. Otto Iivonen antamaan rajapotkua. Pallo Saarella kautta takaisin Iivoselle. Iivoselta pystysyöttö. Se katkeaa Vuohtoniemeen. Trifonov vie selvästi taakse. Vuohtoniemi. Mattinen. Mattinen pelaa taka-alueelle Lintukankalle. Loistava syöttö. Ei aivan tottele pallo Lintukangasta, joka lopulta menettää sen Salmelalle. AS Moonin kapteeni lähtee omaan soolonsa ja häntä revitään tilanteessa. Tästä tulee vapaa potku AS Moonille ja Käpylän pallolle ottelun toinen rike. Salmela antamaan itse vapaa potkua. Se pelataan Viitaselle. Viitanen löytää keskialueelta Trifonovin. Trifonov on menettää tilanteessa pallo, mutta se kimpoo omille. Viitanen. Lopulta syöttö syrjäpalolta keskustaa, mutta Käpylän pallon pelaajat ehtivät väliin. Ja rajapotkulla jatketaan. Viitanen on tämä rajapotko, se pelataan pohjalle. Salmela lähtee haastamaan Vaaraa, joka ei nahkaansa myy halvalla. Ja ottaa myöskin itselleen pallon puolittainen läpi ja yrittää syöttää. Syöttää Lintukankaalle, mutta siihen tilanteeseen liukuu Tomi Viitanen ja epäonnekseen pysäyttää pallon puun käsi kädellään. Ja tästä Kirri Naisaler nostaa toisen keltaisen kortin vierasjoukkueelle AS Moonille. Tässä ottelussa syy sama, käsirike tai käsivirhe, ja se käsirike ole. Ja näin, vierasjoukkueelle AS Moonilla rikkeet ovat täysin. Täydet 5, eli seuraavasta rikkeestä. Anna oikein pelata, älkää itse nyt yritä ratkoa mitään.
Hetken joutui kuuntelemaan vierasjoukkueen tai ottelussa vierasjoukkueen toiminnan AS Moonin fani katsomo huuto ja ihan en itse tuohon yhdy, mutta tosiaan jos tässä 4.5 minuutin aikana AS Moon vielä ottaa rikkeen, niin siitä tulee sitten Käpylän pallolle tuo kaukorankkari, niin 10-metrinen. Kokachev asettautuu sinne Elias Saarelan lähistölle. Saarella hieman työntää Kokachevia pois. Okos lähtee, se pysähtyy Saarelaan, joka näyttää jälleen, että tänään ollaan vireessä. Alatalo rauhoittaa hieman, sitten syöttö laitaan. Hakulinen hassuttaa Akeen vasurin vapaaksi, mutta Pyhäluoto blokkaa tämän laukauksen. Alatalon vuoro tykittää, jälleen Viitanen edessä. Hakulinen pelaa jälleen Alatalolle. Hieman peli seisottaa, Kokachev pelaa toiseen laitaan Hakuliselle. Hakulinen lähtee syrjäpaloon haastamaan, ei kuitenkaan pääse ohitse. Alatalo. Alatalo löytää hieman tilaa vasemmasta laidasta, mutta edelleenkin siinä syrjäpalo jatkaa häirintää, prässiä ja saa myöskin katkon aikaiseksi. Pallo kuitenkin rajoista ylitse ja Käpä säilyttää pallohallinnan. Hakulinen. Takaisin Alatalolle. Alatalolta huono syöttö. Salmela katkaisee. Salmela hakee laukausta. Laukaus ei kuitenkaan löydä tietää maalille asti. Hakulinen tulee nyt vasenta laitaa pitkin. Hyvä syöttö. Sieltä tulee Bosk. Bosk hieman pallo karkaa, mutta se ei haittaa näin. Pronssiottelun ensimmäinen maali on nähnyt päivänvalon ja sen iskee Käpylän pallon numero 16 Sambo Bosk. Hieno oikea jalan laukaus vasempaan ylänurkkaan ja näin AS Moonin maalivahti Elias Saarela yllätetty ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Pitkä Saarela piti joukkuettaan pystyssä, mutta tällä hevosen potkulle ei nuori maalivahti alku voi mitään. Elias Saarela. Pitkä pystyy avaus, mutta tähän ei Iivonen ehdi. Ja näin Jokipakka avaa. Lopulta pallo kimpoilee. Maalitekijä Bosk pääsee pallon herraksi, ajautuu kulmaan. Ja lopulta saa naarattua siinä omalle joukkueelleen rajapotkun. Hieman tuossa maalissa näytti jo, että Bosk ei saa palloa aseteltua laukaisupaikalle, mutta toinen kerta tuotti onnen ja hieno sijoitus olikin. Bosk pohjalle Alatalolle. Alatalo lähtee puikkelehtimään, pääsee laidasta puolittain ajamaakin itseään laukaisun paikkaan, mutta hyvin pysyy sinne AS Moonilta Iivonen mukana tilanteessa ja saa ahdisteltua Alatalo lähelle tuota sivurajaa ja lopulta siitä Iivosen kautta pallonrajoista yli. Alatalo pelaa sen pojalle. Bosk laukoo jälleen, mutta nyt ei ole ihan samanlainen tarkkuus tuossa kudissa. Toki siellä Hakulinen oli haistelemassa takatolpalle, mutta Hakulinen ajautuu jo liiaksi tuohon maalin eteen ja pallo päädystä ylitse. Trifonov ei saa palloa pidettyä kentän puolella. Jälleen Käpällä raja potku. Sitä on tämän Alatalo. Kukkupallo hyökkäykseen. Loistavasti. Siinä haistaa tuo syötön Pyhäluoto, mutta ei saa pidettyä palloa kentän puolella. 2.5 minuuttia avausjaksoa jäljellä. Alatalo hyvin pelaa viivaa pitkin. Kokacheville, joka ei kuitenkaan palloa saa hallintaansa. Sitten tulee Iivonen. Pistää jarrut. Rauhoittaa peliä pohjalle Trifonoville. Trifonov syöttö laitaan. Pyy takaisin Trifonoville ja siellä maali edessä olisi Pyhäluoto ollut vapaana, mutta ei saa Trifonov jatkettua sinne. Pyy pelaa nyt Pyhäluodolle ja siellä maalin edessä on kukapa muu kuin Arttu Trifonov, joka ojaa pallon ohi Käpylän pallon maalivahdin Oliver Välipatanen. Näin tämä bronssiottelu
saa ottelun toisen maalinsa nopeaan tahtiin. Ja puntit ovat tasan 1-1. Kauai käpyläläiset pääsevät nauttimaan tuosta johtopaikasta. Ja kaikki on nyt taas täysin auki. Lukalla pointte pelaa aloituksesta pohjalle. Lind Lekströmille. Lekström saa kukkupallon laitaan, mutta ei pääse pyystä ohitse. Kovaa vääntöä ja lopulta tästä seurauksena maaliheitto. Saarella pelaa nopeasti pidemmällä avauksella. Trifonov hieman käyttää käsiään tilanteesta. Tästä rikettä ei Aasmuuni onneksi tule. Lapointe häviää taistelun Pyhäluodolle ja lopulta rikkoo. Ja nouseeko tästä korttia? Ei näyttäisi nousevan Lapointelta. Lapointe jää tilanteessa jälkeen ja ei ole oikein muuta vaihtoehtoa kuin rikkoa vaan rynnistykseen lähtevää Samu Pyhäluotoa. Otto Iivonen vapaapotkun vastuussa, melkein puolesta kenttää näyttäisi kyllä Iivonen kokeilevan suoraan, kokeileekin, mutta selvästi ohja yli maalin. Välipakka avaa nopealla avauksella, mutta Lapointe ei palloa ensimmäisellä saa, ei saa myöskään toisella. Iivonen katkaisee Pyhäluoto, tulee hyvän näköinen hyökkäys vierasjoukkueen AS Muunilta. Trifonov pelaa pohjalle, Salmela hakee jalan vapaaksi ja laukkoa eikä mene kaukaa. Takatolpasta oikea tuo laukaus. Maaliheitolla kuitenkin jatketaan ja tilanne säilyy 1-1. Puolitoista minuuttia avausjaksoa vielä jäljellä. Ja pitää totta kai muistaa, että AS Muunilla rikkeet ovat täysiä. Eli rikkoa ei saisi enää tämän jakson puolella, jos eivät halua, että Käpä pääsee yrittämään kympistä. Mattinen. Kuohtoniemi. On Mattinen täysin vapaana oikeassa laidassa. Lopulta sinne ehtii Pyhäluoto pientä häirintää tekemään ja Mattisen laukaus selvästi ohi etunurkan. Saarella pelaa Trifonoville. AS Muunin maalintekijä pelaa Pyylle. Pyy jatkaa laitaan Salmelalle. Salmela pyrkii pyörähtämään Mattista ohitse, mutta ei onnistu. Kuohtoniemi leikkaa hyvin keskustaa. Hyvä yritys syöttää, hyvä ajatus syöttää Lintukankaalle, mutta ei aivan riitä. Notkeus ja nopeus Lintukankaalla tilanteessa. Jälleen haetaan Lintukangas sen maalin eteen ja Lintukangas tarjoilee vielä Tuukka Vaaralle, mutta kun ei sovi askeleihin, niin ei sovi askeleihin. AS Muun selviää tästä vaarallisesta Käpän hyökkäyksestä. Viljami Pyy. Syrjäpallo haastaa laidasta. Ei saa kuitenkaan pelattua Trifonoville. Lopulta syrjäpallo itse käy joukkueelle pallon naaraamassa. Salmela, hyvä pystysyöttö syrjäpallolla. Mitä tekee numero 55? Ei tee nyt mitään. Lintukangas näyttää fyysistä presenssiä. Tuukka Vaara tulee nyt pallon kanssa. Oma laukaus pysähtyy Miro Salmelaan. Trifonovin purku lähestulkoon Jan-Erik Hämeenkorven kasvoihin, eli oman valmentajan kasvoihin. Rajapotku, Käpä pistää pelin nopeasti Tuukka Vaaran toimesta Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi vastaa Viitanen. Vuohtoniemi hakee vasurin vapaaksi. Laukaus on kova, mutta pysähtyy AS Muunin pelaajiin. Paine kuitenkin säilyy AS Muunin päässä. 13,9 sekuntia vielä avausjaksoja jäljellä. Läheltä tuolta kulmapistettä tulee Käpän rajapotku. Tuukka Vaara tuota rajapotku antamaan. Vuohtoniemi ohjaa Lintukangasta oikealle paikalle. Mattinen odottaa lähempänä Tuukka Vaaraa. Ja näköjään se kulmapotku sitten onkin. Mattinen pyrkii pelaamaan takatolpalle. Hienosti Salmela kuitenkin katkaisee. Mattinen uudelleen laukaus epäonnistuukin, mutta Salmela näyttää hieman tekniikkaansa, kunnes sitten toisella kosketuksella tekniikka pettää ja raja potku jälleen Käpälle. 5 sekuntia avausjaksoa jäljellä ja Käpylän pallo ottaa tässä kohtaa vielä aika lisän. Katsotaan minkälainen spesiaali rajapotku kuvio tuolta vielä Kalle Hakkolan taktiikkakirjasta löytyy. Pikkuhiljaa ollaan nähty
parempia ja parempia maalipaikkoja, pääosin toki Käpylän pallolta, mutta hieman on se hermostuneisuus karissu pelaajista, mikä ottelun alussa varsinkin oli vahvemmin näkösällä. Toivotaan, että tästä pelin taso ja laatu vielä toiselle jaksolle nousee ja nähdään hurja kamppailu siitä pronssisesta mitallista. Ja näin, aikalisä käytetty. Ja nähdään, että minkälainen kuvio sieltä Kalle Hakkolalta löytyy tähän viimeiseen rajapotkuun. Vuottoniemi pelaa poikkikentän Mattisille. Mattinen jatkaa päällään maalin ettei Tuukkavaara ja pääsee palloon Lintukangaslaukkoon. Ja vielä pääsee Tuukkavaara kokeilemaan, mutta Vaisuksi jää. Ja näin summeri soittaa. Ensimmäinen 20 minuuttinen on nyt tästä pronssiottelusta takana. Ja tilanne siis 1-1. Maalin tekijä Käpylän pallolta Samuel Bosk avasi maalihanat komealla laukauksellaan. Ja tästä noin minuutti myöhemmin AS Muun tasoitti ja virallisesti itse katsoin, että Arttu Trifonov olisi maalin edessä saanut osumaa palloon, mutta maali on merkattu Samu Pyhäluodolle, joten korjataan nyt hieman selostajan puheita tässä kohtaa. Kaksi keltaista korttia nähtiin myöskin ensimmäisellä jaksolla. Ne tulivat molemmat AS Muunille, Arttu Trifonov sekä Tomi Viitanen kirjasivat kortit itselleen käsivirheistä. Mutta tässä kohtaa selostaja tai selostus hiljenee hetkeksi ja palaamme ääneen jälleen toisen jakson alkaessa. Syöttö pysähtyy Vaaran jalka ja Vaara ristää. Pallon pääsee Nokikkain Saarilla kanssa ja pyrkii ne puikottamaan. Epäonnistuu. Jälleen pelataan maalin eteen ja Saarilla kestää edelleen paine siellä, mutta lopulta Pyhäluoto pointte irti seuraajastaan. Trifonov. Salmela tullut jälleen kentälle. Salmela vähän huono syöttö, saa vielä itse uudelleen pallon. Pääseekin keskustasta syöttää laitaan, mutta hieman menee liian. Pelataan Joona Niemelällä. Niemelän laukaus pysähtyy kuitenkin Tomi Viitaseen. Uusi rajapotku. Ja loistava laukaus sieltä tuleekin, mutta elinpoa sitten jälleen rajoista ylitse ja Käpylän pallolle rajapotku. Ensimmäisen jakson viimeinen 5 minuuttia lähestyy enää. Edelleen tilanne 0-0. Hyvä laukaus tulee Mattiselta ja Saarala paikkaa lähtee kikkailemaan ja menettääkin pallon. Lintukangas ei pääse Pyhäluorosta ohitse. Mattinen tulee jälleen taustalta, ristää pallon omalle joukkueelle ja sieltä lähtee hyvä laukaus Vuottoniemeltä. Mutta kuten niin monesti tasenta laitaa pitkin, hyvä syöttö. Sieltä tulee Bosk. Bosk hieman pallo karkaa, mutta se ei haittaa näin pronssiottelun. Ensimmäinen maali on nähnyt päivän valon ja sen iskee Käpylän pallon numero 16 Sambo Bosk. Tässä olisi Pyhäluoto ollut vapaana, mutta ei saa. Trifonov jatkettua sinne. Pyy pelaa nyt Pyhäluodolle ja siellä maalin edessä on kukapa muu kuin Arttu Trifonov, joka ojaa pallon ohi Käpylän pallon. Trifonov pelaa pohjalle. Salmela hakee jalan vapaaksi ja laukkoa eikä mene kaukaa. Eikä hyvin keskustaa. Hyvä yritys syöttää, hyvä ajatus syöttää Lintukankaalle, mutta ei aivan riitä. Notkeus ja nopeus Lintukankaalla tilanteessa. Jälleen haetaan Lintukangas sen maalin eteen ja Lintukangas tarjoilee vielä.
Kalle rajoista ylitse. Jos jotain, niin tämä ottelu ainakin ollut tunnelmaltaan varsin hyvä. Ja nyt saadaan myöskin kuva takaisin. Pahoittelu teknisistä häiriöistä. Saarelan kukkupallo. Se menee suoraan kauppisentterin screeniä päin. Ivonen ei saa oikein millään palloa taltutettua. Taistelee siinä Vaaran kanssa. Vaara pallon nappaa. Vaara pelaa Vuottoniemellä, mutta syöttö liiaksi eteen. Ja AS Muunille raja potku. Pyhä Luoto. Avaus laitaan Viljami Pyylle. Pyy kulmaukseen Iivoselle. Iivonen pelaa sen maalin eteen, mutta syöttö ei mene perille. AS Muunilla toisen jakson paras paikka tähän asti. Mattinen antamaan rajapotkua. Se pelataan alaspäin Vaaralle. Vaara odottelee, että Mattinen juoksee pohjalle. Ja sieltä Mattisen laukaus viuhuu ohi maalin. Käpällä oli siis tilanteita ja laukauksia paljon enemmän avausjaksolla, mutta todella paljon laukaukset viuhuivat ohi ja yli maali. Joki. Välipakan pitkä heitto. Lopulta tulee Vuottoniemelle Vaara. Lähteekö haastamaan? Ei lähde. Pelaa alaspäin Vuottoniemelle. Nyt on kolme Käpän pelaa samassa laidassa, kun ne Lintukangas parkkeeraa jälleen tuon AS Muunin muodon keskelle. Vaara. Mattinen. Hieman kyttäelläänkin voisi näin sanoa. Käpä rakentaa hidasta hyökkäystä Lintukangas. Joutuu vaikeuksiin Pyhäluodon kanssa, mutta pääsee pyörähtämään ympäri. Syöttö laitaa. Siellä on Vuottoniemi, joka ajaa keskelle. Pääseekö laukomaan? Pääsee, ja se menee vielä Saarella torjunnasta lävitse, mutta riittävästi saa edes Saarella tuota palloa hidastettua. Ja hyvä avaus Iivoselle, joka kokeilee ykkösellä, mutta ohjaus selvästi oli maali. Nopeasti Käpä pyrkii hyökkäämään, mutta tämä katkaistaan, ja sieltä tulee syrjäpalo laidasta. Pääsee Trifonov laukomaan, mutta hyvä torjunta Käpän Oliver Välipakalta. Tästä kuitenkin seurauksena AS Muunille kulma potku. Sitä antamaan numero 10 Arttu Trifonov, joka oli kyllä monessa mukana avausjaksoa. Trifonov pelaa Salmelalle. Siihen pääsee Pyhäluoton väliin ja Salmela napauttaa Pyhäluotoa kiintuille. Maajoukkuekaverukset siinä hieman tilanteen jälkeen vielä naureskelevat, kunnes Salmela tiukassa keskustelussa ottelun päätuomari Eetu Silenin kanssa. Toisen jakson ensimmäinen rike näkee siis päivän valon ja se tuomitaan AS Muunille. Muuni, joka ensimmäisellä jaksolla sai 5 rikettä Käpylän pallolle, niitä merkattiin 3. Alatalo, pidempi avaus. Bosk saa hyvin suojattua palloa, kunnes sitten Iivonen sen riistää. Nyt olisi ollut paikka iskeä nopealla, mutta hieman jää Iivonen paikalleen. Vaikea syöttö. Ja sieltä sitten nopea avaus. Bosk pääsee kokeilemaan, mutta Saarella on sijoittunut loistavasti, peittää oikeastaan koko maalin. On riittävän lähellä Boskia ja saa torjunnan aikaiseksi. Hakulinen. Jälleen Hakulinen laukoo nopeasti, mutta Trifonov blokkaa. Kukacev Hakuliselle, joka pyrkii pelaamaan poikki kentän. Tämä katkaistaan. Salmela lähtee omaan ryhdistykseensä. Haastaa Kukacev, pääsee pieneen nurkkaan. Välipakka torjuu. Pallo ajautuu Trifonovalle. Trifonov pääsee laukomaan jälleen. Välipakka joutuu ommiin. Siinä olisi ollut myöskin hyvä vastaiskupaikka Käpällä, mutta Salmela raataa nyt joka puolella kenttää. Bosk ei pääse Trifonovista ohitse ja lopulta rikkoo tilanteessa. Nyt rikkee tasan 1-1 ja AS Muunin kapteeni Miro Salmela näyttää omille faneille, että lisää metakkaa kehiin. Viitanen antaa vapaapotkun. Pyy joutuu pelaamaan Saarelalle. Kova prässi nyt tulee Käpältä tilanteessa ja Saarelan avaus viuhuu laidasta ylitse. Sitten Alatalo
erehtyy hieman viivasta ja tämä rajapotku vaihtaa suuntaan. Viitanen pelasi nopeasti keskustaa syrjäpalo. Hakee sieltä Trifonovia. Jälleen numero 10 Trifonov Kokatsev vahvassa väännössä. Lopulta tästä tilanteesta seurauksena Käpylän pallolle rajapotku. Se pelataan välipakalle. Kokatsev laitaan. Hakulinen lähtee sieltä haastamaan. Lopulta siihen Viitanen liukuu oikea-aikaisesti. Saarela. Ei muuta vaihtoehto kuin avata pitkällä. Välipakka pistää palloa nopeasti peliin. Alatalo pääsee keskustaan hyvälle paikalle. Pelaa vielä Boskille. Bosk ei saa laukausta aikaan. Siinä hieman aikailua. Olisiko Alatalo pitänyt itse jo laukua? Pääsee hyvästä keskisektorin paikasta. Syöttö lopulta Boskille ja Bosk aikailee myöskin omassa ratkaisussa. Hakulinen nyt pallossa. Kokatsev tiputtaa pallon Alatalolle. Lähtee haastamaan, mutta tästä tulee riisto. Miro Salmela nappaa pallon ja Alatalo ei näe muuta vaihtoehto kuin raastaa repiä Salmela kentän pintaan. Ja jälleen nousee keltainen lappu tässä ottelussa. Se tulee Käpylän pallon numero 80 Aleksi Alatalolle. Ajassa 24.4. Käpylän pallo numero 80 Alatalo Aleksi. Salmela ja Pyhäluoto juonimaan. Tätä sanotaan lyhyenä. Salmela takaisin. Pyhäluodon laukaus. Välipakka torjuu. Pallo ajautuu takaisin Pyhäluodolle, joka laukoo kotiin takatolppaan. Ja Pyy lähes rinnalla ohjaa pallon maaliin, mutta välipakka ehtii tuon nappaamaan. Nyt tulee Kokatsev. Hyvä syöttö Hakulisella. Hakulinen hakee takatolpalle Boskia. Syöttö katkeaa. Kokatsev laukoo päin kahta muunin pelaajaa. Tästä rajapotku Käpylän pallolla. Alatalo, hetki sitten varoitettu pelaaja, syöttö Boskille, poskettaa pallon suojauksen takaisin Alatalolle. Pallo kulmaukseen, Kokatsev, Alatalo. Ja hieman seisovaa molempien joukkueiden peli. Alatalo lähtee astamaan Iivosta, ei pääse ohitse. Hakulinen puikottaa Salmala hieman onnekkaastikin. Sitten syöttö oikeaan laitaan Alatalolle. Alatalo pääsee etenemään, mutta Otto Iivonen aivan maaginen liuku tuon syötön eteen. Bosk, ja sieltä tulee 2-1 johtomaali Käpylän pallolle. Alatalo näkee hienosti Samuel Boskin ja tämän ottelun maali maestro iskee toisen kihauksensa tähän matsiin todella taidokkaalla sijoituksella. Tällä kertaa oikeaan yläkulmaan ja tämä jättää kyllä Elias Saarelan täysin voimattomaksi. Ja nyt sitten naishaulari käy hieman ojentamassa Alataloa tuosta tuuletuksesta, mikä suuntautui vastustajan faneja kohden. Iivonen leikkaa keskustaa, saa jalan vapaaksi loukkuun ja hyvin tulee maskin takkaa, mitä välipakka näkee tilanteen. Sitten väännetään vahvasti Lintukangas Iivonen parivalikon välillä. Lintukangas menettää kuitenkin kontrollin palloa ja pallon rajoista ylitse. Iivonen antamaan rajapotkua, se pelataan pohjalle Saarella. Saarella saa nyt tilaa nostaa palloa lähelle puolta kenttää, sitten syöttö suoraan Vaaran jalkaan, mutta ei saa Vaara palloa siten, että olisi tuosta laukausta päässyt kokeilemaan. Trifonov antamaan nyt rajapotkua Aas Moonille. Se pelataan Iivoselle pohjalle. Iivonen, Salmela. Salmela pelaa maalin eteen, mutta ei aivan sovi Trifonovin askeleihin tuo syöttö. Hyvin tulee sinne Käpan pelaajien taakse. Ei pääse Trifonov kokeilemaan maalin tekoa. Samuel Vuohtoniemi näyttää välipakalle, millä kuviolla mennään. Vuohtoniemi kukkupallo Lintukankaalle. Lintukangas pääsee pyörähtämään siinä Iivosesta ohitse. Hieman repii Iivonen tilanteessa ja tästä tulee vapaa potku. Ja näin rikkee toiselle jaksolle tasan 2-2. Thank you.
Ja tuo Käpan 2-1 maalintekijät eli Moski ja Aleksi Alatalo olivat myöskin joukkueen tehokkaimmat maalintekijät runkosarjassa. Vaara laukoo matalana. Saarella kuitenkin torjuu suhteellisen helposti tämän, voisi sanoa, että sijoituksen keskelle maalia. Vuohtoimi löytää hienosti sieltä Lintukankaan maali edestä, joka hakee takavasan ratkaisua, mutta vajaaksi jää. Saarella pelaa Salmelalle. Salmela pystysuunnan syöttö, ei tavoita omia. Ja Aleksi Alatalo sekä Samuel Bosk tekivät molemmat 18 maalia tuossa alkusarjassa. AS Muunin paras maalintekijä oli Miro Salmela, 24 maalia. Tulee hyvä katko Pyyltä. Tulee vieläkin pallo ja pääsee kokeilemaan, mutta välipakka, hieno torjunta. Vuohtoniemi tulee nyt vauhdikkaasti uuteen hyökkäykseen. Pääsee sieltä pelaajista ohitse ja pääsee laukomaan, mutta Saarella torjuu näyttävästi. Hieno suoritus maajoukkueen rinkiin kuuluvalta Samuel Vuohtoniemeltä, mutta niin myöskin neljäs Saaralta. Saaralta avaa pitkällä. Sieltä aivan ei pääse laukaukseen asti syrjäpalo. Lintukangas vastaa syrjäpallo. Lintukangas tulee laitaa pitkin, puikottaa vielä Trifonovin, mutta ei aivan riitä nopeus enää omaan juoksupalloon. Ja Salmela saa pelattua Lintukankaan kautta pallon jälleen rajoista ylitse. 13 minuuttia vielä tätä pronssiottelua. Varsinaista peliaikaa jäljellä pitää vielä sanoa tässä kohtaa, koska yhden maalin ero. Peli on tiukassa tilanteessa. Vuohtoniemi tulee hyvin esiin ja katkaisee syöttää Mattiselle. Mattinen kihauttaa tolppaan. Käpä saa vielä pallon hallinnan. Mattiselta hieman toivotaan syöttö tuonne keskustaan. Vaara kuitenkin käy taistellut pallon takaisin Käpälle. Mattinen laukoo, mutta laukoo selvästi ohi maalin. Selvästi toiselle jaksolle sykettä on tullut peliin lisää. Pelaajat alkavat pikkuhiljaa rentoutumaan. Ei ole enää niin paljon jännitystä ilmassa. Trifonov. Hyvä jättö pohja. Pyhäluodolle. Pyhäluodo tulee laidasta läpi, syöttää Viitaselle. Viitanen pääsee paikkaan, mutta loistavasti välipakka. Oliver välipakka aavistaa tämän ja peittää kulman. Vaara. Vuohtoniemi. Vuohtoniemi lähtee haastamaan Trifonovia. Löytää keskeltä vielä tilaa. Tulee vielä Pyhäluodostakin ohitse, mutta Trifonov tuplaa. Trifonov nyt täysin yksin läpi tilanteessa, mitä tekee välipakka, mitä tekee Trifonov. Hienosti välipakka odottaa ja pakottaa Trifonovin pieneen nurkkaan. Ja lopulta Trifonovin ratkaisu epäonnistuu ja näin Käpylän pallo säilyttää johtoasemansa. Välipakan pidempi avaus Lintukankalle. Lintukangas tiputtaa Vaaralle. Mikä on Vaaran ratkaisu? Hakee oikea jalka vapaaksi. Ei löydy laukaisuväylää. Mattinen löytää keskeltä tilaa ja kokeilee, mutta veto viuhuu jälleen ohi maalin. Iivonen haltuunotto hieman kimpoa, mutta mies ehtii palloon vielä. Pysty syöttö siitä Trifonoville. Suuntautuu kuitenkin liiaksi eteen ja näin Käpälle pallo. Samalla Käpylän pallo vaihtaa kentällistä. Kaksi maalia värkännyt muodostelma takaisin kentän puolelle. Hakulinen. Se poikki kentän hassuttaa Viitasta. Lopulta syöttö Kokacheville. Kokachev, Alatalo. Nopea syöttö Hakulisille. Hakulisella nopeus riittää hienosti tilanteessa. Alatalo pääsee Viitasesta ohitse. Ei pääse kuitenkaan enää pyystä ohitse. Viitanen syöttää nopeasti siinä pyytä liikkeelle, mutta kyllä sieltä Käpylän palloltakin nopeutta riittää ja purku katsomoon. Viivonen. Ei saa pelattua maaliin eteen palloa. Alatalo tulee vielä tuplaamaan, auttamaan Hakulista. Kulun potkulla jatketaan. Iivonen pelaa sen lyhyenä. Pyhäluodon laukaus kuitenkin viuhuu reilusti ohi maalin. Oliver välipakka. Pitkä heitto. Bosk saa päätä väliin. Kakkospalloon Pyhäluoto. Hyvä suojaus tilanteessa. Pyy pelaa laitaa, mutta Iivonen ei palloa tavoita.
Alatalo. Sitä rajapotkun pohjalle Kokace laittaa Hakuliselle. Hakulinen vastaa Pyhäluoto. Hyvä syöttö toiseen laitaan Kokaceville, mutta huolellisuus puuttuu Kokacevilta tilanteessa ja tästä rajapotku. Pyhäluoto menettää nyt vaarallisessa paikkaa pallo. Hakulinen näyttää jälleen nopeutta, hakee vielä tätä tolpalla Moskille hattutemppua, mutta hienosti Salvela katkaisee. Kokace etenee vasenta laitaa, pääsee loukomaan ja hyvin yrittää sijoittaa etu yläseen, mutta sivuverkko pöllättää. Saarela pidempi avaa Niivoselle, mutta Alatalo lukee tuon heiton. Saa katkon aikaiseksi, mutta ei saa pidettyä palloa omilla. Iivonen oivaltava syöttö toiseen laitaan Viitaselle. Viitanen assuttaa sitä pallon hieman karkaa ja tilanne kuivuu käsiin. Mosk etenee oikeaan laitaan ja laukoo, mutta Salmela liukuu blokkaamaan tuon ja rajapotkulla mennään. Vauhti vain kasvaa, mitä pidemmälle pelissä mennään. Käpä käyttää kyllä tuota miehistö ylivoimaansa surutta hyväkseen, pitääkseen temmon ylhäällä. Nyt toki toisella jaksolla oikeastaan käytetty vain kahta kentällistä pelissä. Avausjaksolla kävi vielä kolmaskin kentällinen, mutta nyt hieman tiiviimmällä pelutuksella. Vuotoniemen poikittaisavaus rajapotkusta ei tavoita Wexströmiä. Ja näköjään Wexström yksi näistä kolmoskentällisen kavereista, ketkä pääsevät sitten paikkaamaan myöskin tähän pelaaviin kentällisiin. Loistava avaus Viitaselta. Kovaa vääntöä Vuohtoniemi vastaan Trifonov. Lopulta Tuukkavaara tulee taustalta ristää pallon. Ja pääsee Viitasesta ohitse. Viitanen hieman riskilläkin korttimiehellä alla. Ottaa taktisen rikkeen tilanteesta. Ja näin Aasmoonille kolmas rike tälle toiselle jaksolle. Vuohtoniemen pallon takana pelaa sen Wexströmille. Wexström takaisin Vuohtoniemelle. Vaara pelaa sinne maaliedustalle, mutta syöttö ei tavoita omia. Saarella lähettää nopealla avauksella syrjäpaloa liikkeelle, mutta syrjäpalo ei palloon ehdi. Välipakka. Ja näin toinenkin jakso on saavuttanut puolivälinsä. Tuukka Vaara pistää pystyy Wexströmille. Wexströmin nopea käännös. Vaara tiputtaa alaspäin Vuohtoniemelle. Mattinen. Jälleen Wexström. Hieno harhautus. Siihen menee Trifonov. Vuohtoniemi. Hieman pallo kimpoilee. Kävikö kädessä? Taisi hieman käydä. Vuohtoniemi pääsee laukomaan ja Saarella venyttää kinttuaan oikeaan aikaan pallon tielle ja nappaa näyttävän torjumaan. Viitanen. Ahtaassa paikassa Tuukka Vaara prässää ja aiheuttaa lopulta sen, että Viitasen avaus suoraan rajoista ylitse ja Käpylä saa jälleen pallon itselleen. Mattinen avaa rajapotkusta pohjalle Vuohtoniemelle. Wexström ahtaassa paikassa asuttaa jälleen Trifonovin, mutta sitten toinen pelaaja on liikaa. Eli tässä tilanteessa Hanne Syrjäpalo, joka jälleen näyttää sinne kannattajille, että lisää metakkaa. Kiitos Maara. Syöttö suoraan Salmela jalkoihin. Salmela suojaa vahvasti. Saa pelattua eteenpäin, mutta syöttö suoraan Wexströmille, jonka jatko sitten hieman liian vaikeana Vaaralle. Ja tästä rajapotku. Ja kyllä siellä alkaa tuo isot peliminuutit näkyä Miro Salmelalla. Hieman taitaa pohje kramppailla AS Moonin kapteenilla. Mutta niin vain peluri jatkaa kentän puolella. Rajaa pitkin syöttö puulle. Pyykahden käpäläisen aaristelmana saa hommattua joukkueelle rajapotku. Pelaa sen nopeasti ja sieltä tulee tasoitus. Ja sieltä tulee Samu Pyhäluodon tasoitus. Todella taidokas kääntö. Välipakka tulee vastaan reilusti, mutta hieman jää takanurkka tilanteessa auki. Ja näin puntit on jälleen tasan tilanne 2-2. Molempien joukkueiden maalintekijä samat kaverit. Eli kahden maalin miehiä molemmista joukkueista nyt löytyy.
Se tuli hieman kuin salama kirkkaalta taivaalta. Jälleen tasoissa. Alatalo. Hakulinen. Jälleen Alatalo. Alatalo pystysyöttö. Ei tavoita omia. Ja hieman tekee Kalle Hakkola muutoksia koko ajan pelaavaan. Pelaaviin nelikkoihin. Nyt Samuel Lind tullut kentälle. Jälleen sattuu Salmelaan. Iivonen ei pääse sieltä Lindistä ohitse. Salmela edelleen kentän pinnassa. Hakulinen löytää Boskin. Hakeeko Bosk tai saako Bosk siitä hattutempun tehtyä? Ei saa. AS Muu selviää viime hetkillä. Ja siellä hieman riittää nyt AS Muunin vaihtopenkillä asiaa. Ottelun päätuomari Eetu Silenille tuosta edeltävästä tilanteesta, josta rikettä ei tullut. Alatalo laitaa Hakuliselle. Nyt AS Muun pyrkii ottamaan tuo syötön pivotille pois. Iivonen, hyvä katko. Syöttö keskustaan Pyhäluorolle. Pyhäluoto takaisin Iivoselle. Iivosella paikka, mutta sieltä tulee. Nuori mies tykittää sydämensä kyllyydestä, mutta ohi maalin. Alatalo, nyt löytyy hyvästä paikkaa Bosk. Bosk pääsee kokeilemaan, mutta Elias Saarela. Maaginen torjunta. Tiukkaan paikkaan ja tilanne säilyy kahdessa. Hakulinen kulma suoraan Salmelan päähän. Iivonen, jota riskejä vaan purkaa. Ja sitten tulee välipakalle mielestäni pieni virhe. Tämä menee ottelutuomaristolta ohitse. Alatalo leikkaa keskustaan laukoon, mutta miesmuuri on liikaa. Ja sitten Eetu Silén ottaa AS Muunin valmennuksesta Jan-Erik Hämeenkorven puhutteluun. Kyllä siinä mielestäni Oliver Välipakka taisi olla alueensa ulkopuolella. Ainakin pallo oli, mutta toki näen täältä ylhäältä tuon tilanteen paremmin kuin tuomaristo kentältä ja hieman eri kulmasta. Nyt täytyy sanoa, että myöskin Raahesta saapunut yleisö ja kannattajaryhmä käy todella, todella kuumana. Hakulinen hakee vasemmasta laidasta jalkaa vapaaksi, mutta pallo livahtaa rajan väärälle puolelle. Iivonen pelaa nopeasti Pyylle. Pyy takaisin Iivoselle, joka syöttö suoraan Käpan Alatalolle. Alatalo vääntää Trifonovin kanssa. Ei oikein löydy syöttöväylää. Lopulta se syöttöväylä löytyy. Hakulinen, sähäkkä kaveri, lähtee haastamaan liikaa muunilaisia. Trifonov. Trifonovin vuoro. Tikkari pystyy. Se menee kuitenkin välipakalle asti. Hieman tilanne nyt rauhoittuu. 7 minuuttia vielä varsinaista peliaikaa jäljellä. Muunottaa Viitasen ja syrjäpallon kentällä. Pivotissa siis Arttu Trifonov oikealla laidalla. Salmela, joka siis edelleen jatkaa. Nyt tulee hyvästä paikkaa Lindiltä katko. Ei saa kuitenkaan pelattua omille. Lopulta pääsee yrittämään itsekin, mutta Elias Saarela peittää kulman. Saarela avaus kuitenkin suoraan Alatalolle. Alatalo haastaa Trifonovia, ei pääse ohitse. AS Muunivuoro yrittää. Viitanen lähtee tulemaan laidasta, mutta Bosk oikea-aikaisesti tulee katkoon ja tästä rajapotku AS Muunille. Ja sitten AS Muun ottaa tässä kohtaa aika lisän. Varsin vauhdikas ja tunnerikas tämä jälkimmäinen jakso ollut ja kaikki on edelleen täysin auki. Kumpi pokkaa tänään sen pronssisen mitalin? Se jää vielä nähtäväksi, mutta halu on ainakin molemmilla joukkueilla todella kova. Ja vaikka se pettymys eilen välierän tappion jälkeen molemmilla varmasti ollut todella karvas, niin hienosti kyllä joukkueet ovat kooneet itsensä ja ymmärtäneet, mitä se SM-pronssi myöskin tarkoittaa. Ja tarkoittaa myöskin näille molemmille seuroille paljon. Aikaisempia mitaleita tästä tämän ikäluokan sarjoista ei ole tullut, joten se ensimmäinen olisi aina se ensimmäinen. Aika lailla tahtojen taistoa käydään varmasti hamaan loppuun asti. Ja jos ei varsinaisella peliajalla ratkaisua saada aikaiseksi, pelataan 2x5 minuutin jatko-ottelu. Ja jos edelleen tilanne on tasan tämän jälkeen, niin siirrytään sitten siihen kaikista hermoja raastavimpaan vaihtoehtoon, eli rangaistuspotkukilpailuun.
Mustanen rajapotkusta. Pelaa toisella laidalla Iivoselle. Iivonen, joka pelaa myöskin isot minuutit tällä toisella jaksolla. Iivonen ei pääse vaarasta ohitse. Hienosti Viitanen liukuu, mutta liukuu suoraan vaaralle. Trifonen tulee taustalta, ristää pallon takaisin Muunille. Nyt Saarala avaus, se menee rajoista ylitse. Vuohtoniemi pistää pallon nopeasti pelin vaaralle. Tuukka Vaara pystyy syöttämään Lintukankaalle. Lintukangas aika yksin nyt tilanteessa, mutta saa hommattua joukkueelleen kulmapotkun. Siinä Tuukka Vaara hieman näytti tuomaristolle, että eikö ollut estämisrikettä. Naishauler pyöritti päätään ja sitten Tuukka Vaaran aikailu on aiheuttaa ongelmia. Lopulta Mattinen hoitaa joukkueelle uuden kulman, jota saadaan hieman enemmän ehkä suunnitellakin. Tuukka Vaara uudelleen antamaan pelaajan Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi joutuu seisauttamaan pelin, pelaa sitten Mattiselle. Mattisen laukaus pysähtyy Lintukankaan ja Otto Iivosen vartaloihin. Lopulta se katsotaan, että se menee Iivosen kautta ylitse. Mattinen antamaan raja potkua. Se pelataan alaspäin. Vuohtoniemi. Tuukka Vaara. Vaara vastaa Viitanen. Vaara hakee laidan kautta tilaa. Lintukangas tulee nappaamaan pallon. Sitten on kaksi käpän pelaajaa pienessä nurkassa. Viitanen riistää tyylikkästi pallon, mutta ei saa pelattua omille. Vuohtoniemi pyrkii pelaamaan maali eteen Lintukankaalle. Trifonen blokkaa. Jälleen Vuohtoniemi. Nyt löytyy Lintukangas syvästä. Ei pääse kuitenkaan kääntämään jalkaa. Laukaisu asentoon. Mattinen palauttaa palloa takaisin, mutta Iivonen katkaisee. Syöttö kuitenkin suoraan Mattiselle. Mattisen laukaus pysähtyy Viitaseen. Rajapotku Käpälle. Ja sitten Naisauer osoittaa Iivonen Lintukangas kaksikkoa, että hieman vähemmän sitä käsien käyttöä maali edessä. Vuohtoniemi pelaa Lintukankaalle, pallo kimpoaa sitten Trifonoville, Asmuudenvuoro yrittää, Trifonov lähtee haastamaan, pelaa laitaan Pyylle, Pyy laukoo, mutta pallo ehtii käydä ennen laukausta jo rajoista ulkona, eli raja potkulla jatketaan. Vuohtoniemi Mattiselle oikeaan laitaan, nyt on tilaa nostaa, ja Mattinen tuleekin, mutta hieman kimpoaa pallo liian kauaksi, Pyy sen sieltä lopulta kaivaa. Matka katkeaa nopeasti, Trifonov, hyvä rauhoittava syöttö Salmelalle. Salmela syöttö suoraan Lintukankaan jalkaan, joka puolittaa lävitse, pääsee laukomaan, mutta Salmela liukuu jälleen oikea-aikaisesti. Iivonen, Pyy, purkaa välipakalle asti. Mattinen, Lintukankaan sakee vapaata paikkaa sieltä Aasmuunin vuoron keskeltä, Mattinen taiteilee pallon kadoksi hetkeksi itseltäänkin. Vuohtoniemi loistava syöttö Vaaralle, mutta ei saa Vaara kurotettua päätään riittävästi pallon eteen, että saisi ohjattua maaliin asti. Ovela syöttö kyllä Vuohtoniemeltä. Aasmuun ottanut pienen tauon jälkeen heidän ainoan maalintekijänsä. Eli Samu Pyhäluodon kentälle. Eli molemmilla joukkueilla siis kahden maalin tekijät, Käpältä Samuel Baski ja sitten AS Muunilla Samu Pyhäluoto. Välipakka, pitkä avaus, ei tavoita omia, se menee suoraan Elias Saaralan näppeihin. Iivonen, tiputus Pyylle. Hyvä jatko Pyhäluodon Trifonelle, Trifonen pääsee laukomaan, mutta pallo tarrautuu sinne parketin ja jalan väliin ja suuntautuu sitten sivurajasta ylitse. Mattinen, pidempi avaus. Pyhäluoto lukee tämän syötön. Pääsee pallon. Trifonov nopea jatko laitaan Iivoselle, mutta pallo pomppii ja siinä Iivosen haltuunutus kestää sen verran kauan, että Mattinen pääsee katkoon. Iivonen kulmapisteelle. Pyrkii pelaamaan sieltä käpän muodon lävitse, mutta Vuohtoniemi lukee taas tätä syöttöä hyvin. Pyhäluoto laukkoon ja hyvin tulee Iivoselta liikkuva maski juuri siihen välipakan eteen. Ja vai vaivoin käpän maalivahti saa näppejä tuon laukauksen tielle. Tilanne säilyy edelleenkin 2-2. Pyy. Nyt pelataan Pyhäluodolle ja sieltä lähteekin napakka laukaus kohti etu ylästä, mutta ohi maalin. Vuohtoniemi pääsee Pyhäluodosta ohitse, hyvä syöttö laitaan Mattiselle. Mattinen pyrkii pelaamaan keskelle, mutta Trifonov
katkaisee tämän. Trifonov pääsee Vuohtoniemestä ohitse, syöttää keskustaan, mutta ei aivan tule Pyhäluodolle askeleihin. Pyhäluoto vielä hakee jalan vapaaksi ja tolpan kautta pallo ohi maalin. Kyllä nyt sattuu ja tapahtuu. Mattinen pääsee laitaa pitkin tulemaan, mutta hieman pitkä koskennus. Siellä pääsee nyt Viljami Pyyväliin, jonka Neno katkeaa sitten vaaraan. Ja nyt tulee Pyhäluodolle paikka iskeä kolman maali. Pyhäluoto ei oikein ole tasapainossa enää, kun saa jalan aseteltua valmiiksi ja tuo laukaus suuntautuu ohi maalin, mutta AS Muunilla on nyt kyllä ollut paikkoja iskeä itsensä kuskin paikalle tässä pronssiottelussa. Alatalo, Moskva, Kokachev. Kokachev joutuu hieman vaikeuksiin Salmelan kanssa, kuten myöskin Alatalo. Ja AS Muun raastaa itselleen pallon hyökkäysalueella. Rajapotku Samu Pyhäluoto. Rajapotku antamaan. 3,5 minuuttia vielä tämän pronssiottelun. Huikea jännittävän pronssiottelun varsinaista peliaikaa. Iivo nyt pysyttää suoraan Käpan mies muuriin. Ja uusi rajapotku AS Muunille. Moskva laukoo kaukaa, mutta Saarella torjuu ja käy hoitamassa vielä irtopalaa siitä oman alueensa ulkopuolelta. Kokachev antamaan rajapotkua, pelaa se Alatalolle. Alatalo vasempaan laitaa Hakuliselle. Alatalo, kaukolaukaus, pysähtyy ensimmäiseen mieheen. Iivonen seisoo järkähtämättömänä edessä. Kokachev jälleen rajapotku antamaan. Alatalo vasemmalle Hakuliselle. Ei löydy nyt väylää nostaa. Moskva. Hyvin ajoitettu juoksu siihen AS Muunin muodon keskelle, mutta sitten jatko epäonnistuu täysin. Tai jatkoyritys. Saarela avaus suoraan Kokacheville. Kokachev. Moskva. Haltuunotto epäonnistuu. AS Muun. Pyörittelee siinä hieman omaa pelaajaa, eli Tomi Viidastakin. Iivonen, Salmela. Salmela vastaan Kokachev, mikä on ratkaisu. Salmela lähtee laitaa pitkin tulemaan, mutta ei oikein pallo tottele. Kokachev pääsee mukaan junaan. Kokachev takavasaralla pallo suoraan Salmelalle. Kakkospallosta kova taistelu. Sen voittaa lopulta AS Muunin kapteeni. Ja siitä saa Salmela hommattua joukkueelleen vielä rajapotku. Hyvä henkistä vääntöä siinä Kokachevilta ja Salmelalta. Viitanen antamaan rajapotkua, se palataan pohjalle. Otto Iivonen. Iivonen hassuttelee Moskia. Ei pääse kuitenkaan ainakaan vielä ohitse. Salmela. Salmela lättysyöttö. Tämän kautta lukee Hakulinen syöttö. Kokachevilta jää hieman vajaaksi. Alatalo ja sitten Iivonen nappaa. Lyötään siltä kiinni tästä vapaa potku Käpylän pallolle ja samalla neljäs rike AS Muunille. Ja Käpylän pallo ottaa aika lisän tähän kohtaan. Aikamoinen jännitysnäytelmä tästä pronssiottelusta kyllä saatu ja kaikki on vielä täysin auki. Vauhdikasta peliä. Välttämättä aina tämän ikäisessä vielä se ajatus pysy parhaiten mukana, mutta vauhtia riittää, tilanteita syntyy ja hienoja suorituksia. Molempien joukkueiden maalivahdit kyllä suoriutuneet erittäin hienosti. Toki iso osa laukauksista viuhunut myöskin ohi ja yli maalin, mutta kyllä siihen on molemmille kassareille mahtunut tukku todella komeita torjuntoja. Ja jos koko peliä ajatellaan, niin kyllähän Elias Saarelalle noita torjuntoja avausjakson myötä paljon enemmän on tullut, mutta toisella jaksolla myöskin välipakka, Oliver Välipakka Käpän maalilla on saanut venyä parhaimpaansa. Ja varmasti se ottelussa jossain kohtaa tuleva hiki on ehtinyt kyllä kasvaa myös hänellä valtavaksi. Sen verran tiuhan tahtiin AS Muun on toisella jaksolla vierailut siellä Käpän maalilla. Pala vapaa potusta peliin. Alatalo, Vuohtoniemi, Hakulinen ja Vaara nyt Käpän kentällinen. Alatalo ei saa jalkaa vapaaksi, syöttö laitaa Hakuliselle. Hakulinen muodon pohjalle. Vuohtoniemi
Vaara. Tuo oikeastaan ensimmäistä kertaa Käpällä, ettei varsinaista pivottelaa ei kentällä ole. Alatalo. Vasemmalla laukaus. Kiukkuinen potku lähteekin, mutta selvästi ohi etunurkan. Minuutti 43 vielä varsinaista peliä, joka on jäljellä. Sieltä Pyyn avaus suoraan seinille. Käpä pistää pallon nopeasti peliin. Luohtoniemi. Vaara. Vaara hakee oikealle jalalle paikan ja ovelasti vielä etunurkkaa tavoittelee, mutta puolisen metriä ohi maalin tuo sijoitus. Saarella avaus Iivoselle. Lopulta pallo rajoista ylitse AS Moonille. Raja potkusta antamaan Otto Iivonen, joka täytyy sanoa, että Miron Salmela ohella pelannut hurjat minuutit tässä ottelussa. Salmela pystysuunnan syöttö Trifonoville, ei mene perille. Alatalo tulee nyt 3-2 Käpältä. Sieltä pääsee Vaara pienestä nurkasta kokeilemaan, mutta Saarella torjuu ja sitten tulee AS Moon. Salmela oma ratkaisu, mutta Hatulinen tulee loistavalla ajoituksella blokkaamaan. Ja näin edelleenkin maalia odotellaan. Minuutti 9 jäljellä. Ja nyt minuuttia 6 sekuntia varsinaista peliaikaa. Alatalo. Kukkupallo, se pysähtyy Pyhäluotoon. Hyvä katko Alatalolta, jälleen tulee Käpä. Vaara. Hakulinen. Vaara ei aivan saa venytettyä Koipea pallon tielle ja näin. Siinä olisi ollut aikamoinen maali, jos olisi saanut Vaara iskettyä alle minuutti toista jaksoa jäljellä. Iivonen, pitkä avaus, ei tavoita Trifonovia. Välipakka nopeasti pallo liikkeelle. Hakulinen lähtee haastamaan, saa jalkaava paksia Saarella. Todella akrobaattinen torjunta. Ja sitten Alatalo ja tolpissa kolisee. Kyllä Käpä hakee nyt toden teolla sitä voittomaalia vielä varsinaisen peliajan loppuun. Ja uskon, että runsaslukuisella AS Moonin kannattajaryhmällä hieno jo nitrojakin kaivettu tuolla katsomassa. Iivosen pidempi avaus Salmelalle, menee perille. Salmela jatkuu kuitenkin suoraan Vuohtoniemelle. Vuohtoniemeltä kova kosketus, siihen pääsee Pyyn väliin. Loistava harautus ja nyt on Pyyllä paikka. Pyy pelaa takatolpalle Salmelalle, mutta hieman menee liiaksi eteen. Ja samalla AS Moonin kapteeni jää tuskissaan tuonne maalin sisään. Runsas peliaika varmasti tuntuu kintereissä jo Salmelalla. Ja onko sitten pohje, mikä kramppaa, huolto pyydetään kentälle ja samalla myöskin kentän kuivausta. 30 sekuntia hieman päälle vielä varsinaista peliaikaa jäljellä ja kyllä tässä molemmilla joukkueilla on ollut avaimet iskeä itsensä pronssin syrjään kiinni jo vielä tässä varsinaisen peliajan puitteissa. Tuskaisen näköistä on Miro Salmelan askelus kohti vaihtopenkkiä. Eiköhän jatkojen alkaessa mahdollisen jatko, niin sanotaan näin, että mahdollisen jatko ajan alkaessa, niin Salmela jälleen nähdä kentän puolella. Sieltä Hanne Syrjenpalo tulee Salmelan tilalle kentälle ja näin peliä päästään jälleen jatkamaan. Oliver välipakka, pidempi avaus jälleen. Vaara hyvin pelaa itsensä esiin, pelaa Vuohtoniemi. Vuohtoniemi ajautuu umpikujaan, sieltä tulee Viljami Pyy, katselee, ettei ketään muuta tule mukaan. Lopulta Pyyn ratkaisu on se, että syöttö Alatalon kautta rajoista ylitse 21 sekuntia vähän alle. Peliä jäljellä. Iivonen, nouseeko vielä joku ratkaisijaksi ihan viime hetkillä? Iivonen laittaa syrjänpalo, ei pääse Alatalosta ohitse. Ja siitä rajapotku nyt sitten AS Moonille. Ja sen verran tulee palautetta Käpän vaihtopenkiltä, että Eetu Silen päättää hieman rauhoittaa penkkiä sekä myöskin valmennusta ennen kuin peliä jatketaan. Viljami Pyy antamaan tämän rajapotkua. Syrjänpalo menee maalille. Iivonen. Iivoselle pelataan. Iivonen hakee jalan vapaaksi. Alatalo blokkaa. Uusi rajapotku. 9
sekuntia. Ja sitten löytyy maali edestä Iivonen ja lähellä käydään. Ylärima pelastaa. Pitää vielä Käpylän pallon pelissä mukana. Aikamoista draaman kaarta tässä ottelussa nähdään. Huhhuh. Siinä oli Otto Iivosella 1000 taalan paikka. Loistava syöttö tulee sinne Käpan muodon keskelle. Saarella avaa vielä pitkällä, se menee liian pitkäksi. Välipakka kokeilee vielä itse ja ei ole kaukana tuokaan yritys. Ja näin summeri soittaa, varsinainen peliaika on täynnä. Tämä tietää sitä, että nyt mennään jatko-otteluun. Ja korjataan nyt hieman omia puheita. Kenttäkuulutus kertoo, että jatketaan 2x10 minuutin jatko erillä. Ja sitten tulee Käpylän pallon vaihtopenkille toimitsijalle keltainen kortti. Eli jos nyt oikein katsoin, niin Javier Cuevas tuo keltaisen kortin nappaa. Ja tästä pronssista tosiaan sitten taistellaan pitkän kaavan mukaan. Ja jos ei jatko-ottelussakaan vielä paremmuutta saada selville, niin sitten tosiaan se hermoja raastava vaihtoehto, eli rangaistuspotkukilpailu on edessä. Joukkueiden kapteenit Emil Mattinen sekä Miro Salmela teikkaukseen vielä Eetu Sileeniin ja Kirill Neishauerin kanssa. Näin molemmat joukkueet kasaavat vielä ringit yhteen ja siellä käydään viimeinen hengen nostatus koko joukkueiden kesken. Ja vaikka pääsy tänne katsomaan on ollut ilmainen kaikille, niin silti voi sanoa, että yleisö on saanut kyllä koko rahalla futsaalia. Ja mikäpä siinä, tämän ikäluokan arvokkaimpia pelejä pelataan. Pronssiottelu, SM Pronssi. Se kiinnostaa niin pelaajia kuin yleisöä. Ja kaikki, mitä kropasta on annettavissa, annetaan varmasti sen mitalin eteen. Ja kuten ennakkoon jo kerroin, niin 2x5 minuuttia tuo jatko-ottelu, että siellä kenttäkuulutus hieman yritti koijata, mutta kyllä siellä kello näyttää oikein, eli 5 minuuttia. Ensimmäinen jatko-ottelun jakso. Alatalo. Kukku avaa nopeasti Vuotoniemelle, joka vaikeasta asennosta hakee suoraa yritystä, mutta ei saa pallon kunnollista kontaktia. Elias Saarela. Avaus. Ja sitten Iivosen pidempi syöttö menee seinille. Alatalo antamaan rajapotkua. Pelasi alaspäin Hakuliselle. Väkkärä Hakunen lähtee nyt tuomaan hyökkäystä, pelaa takaisin Alatalolla, lähtee itse laitaan. Hakulinen näyttää vaaralle, mihin pitää liikkua. Taadasta on kyllä oikeassa laissa, tämän jälkeen vaaditaankin vasemmalle puolelle Vuohtoniemelle. Hakulinen takaisin Vuohtoniemelle. Alatalo, Trifonov tulee saman tien iholle kiinni. Hienosti sieltä Alatalo pyrkii kääntämään, mutta Trifonov pysyy hyvin mukana. Vaara pääsee nyt vaara-alueelle, keskustaa laukoo. Ja sieltä Saarelalta torjuntaa ja ai, vaara ei saa aseteltua palloa. Laukaisu paikalle. Iivonen pyrkii syöttämään Salmelaa toiseen laitaan.
Ja tästä tulee Rike Käpylän pallolle nähdäkseni. Ja sitä Iivosta rikottiin, revittiin paidasta. Ja nuo rikkeet, mitä toisella jaksolla tuli, niin ne säilyvät totta kai taulussa. Eli tästä tulee Käpälle kolmas rike. AS Munnilla rikkeitä 4. Viitanen antamaan vapaa potkua AS Munnilta. Pelataan lyhyenä Salmelalle. Salmela hakee pystystä Iivosta. Iivonen vääntää jälleen Alatalon kanssa. Akunen tulee tuplaamaan. Saa hetken sitten pallon. Alatalo, huono syöttö. Siihen Puheluoto pääsee hieman väliin. Nyt hyvä syöttö Alatalolta Vaaralle. Vaara syöttö Alatalolle, joka ovelasti yrittää pienestä nurkasta sijoittaa vielä takanurkkaan, mutta veto ohi maalin. Saarella antamaan maaliheittoa. Pitkä avaus kohti Pyytä. Vuotoniemi katkaisee. Kakkospallo Hakulinen. Ja lopulta tämä pallo tuomitaan Käpälle. Raja potkulla. Jatketaan. Aleksi Alatalo tuo raja potku antamaan. Samalla Lintukangas tulee kentälle pivotin paikalle. Vuotoniemi. Alatalo. Viitanen puolustaa. Alatalo syöttää Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi hyvät harhautukset ja pyrkii syöttämään sinne maalin eteen Lintukankaalle, mutta AS Muun saa tämän syötön katkaistua tai ohjattua rajoista ulos. Paine kuitenkin säilyy AS Muunin päässä. Vuohtoniemi antamaan kulmapotkua. Pelataan siihen Alatalolle ja Alatalon laukaus. Se menee läpi Saarelan torjunnasta. Se menee verkon perukoille ja Käpylän pallo ottaa kiinnityksen pronssimitaliin. Toki tässä on vielä aikaa jäljellä ja tässä pelissä on nähty, että tässä lajissa voi tapahtua ihan mitä vaan, kuinka nopeasti tahansa. Mutta henkisesti todella tärkeä maali varmasti Käpylälle, joka on kahteen kertaan jo ottelua johtanut ja johtaa nyt kolmatta kertaa. Tekee sen jatko-ottelun heti alkuun. Puun avaus. Se menee päädystä ylitse. Ja välipakka maaliheittoa heittämään. 3.25 vielä jatko-ottelun avaus. Jaksoa jäljellä. Lintukangas vääntää Trifonovia vastaan. Trifonov on näppärämpi. Puu tiputtaa alas Saarelalla. Saarela, laaka syöttö on tulla sinne Salmelalle. Vuohtoniemi kautta pallo menee kuitenkin välipakalle. Välipakka syöttää keskustaan Alatalolle, joka on nyt siis voittomaalissa kiinni. Pyyltä hyvä katko. Pyy tuo itse pallon hyökkäysalueella, pelaa laitaan Salmelalle. Salmela saa jalkaa vapaaksi, mutta Alatalo on riittävän lähellä blokkaamaan laukauksi. Nyt Vuohtoniemi pistää uutta vaihdetta sisään, lähtee laidasta rynnimään lävitse, mutta Viljami Pyy tulee tuplaamaan Iivosen ja saa katkon aikaiseksi. Alatalo. Alatalolta hieman ovelakin yritys syrjänpaloja vastaan, mutta sitten syöttö laitaan. Se ei mene perille omille, vaan se menee rajoista ylitse. AS Muunin kaikki kaikessa maalinteossa tänään ollut Samu Pyhäluoto tulee myöskin kentälle, eli Pyhäluoto tehnyt molemmat AS Muunin maalit. Pyy, hyvä jatko Trifonoville. Trifonov, vasemman jalan laukaus, välipakka torjuu. Mattisen jatko keskustaan on huono. Trifonov pääsee yrittämään uuden toistamiseen ja mikä laukaus! Se menee vasempaan ylänurkkaan ja näin AS Muun kipuaa jälleen itsensä tasoihin tässä pelissä. 2,5 minuuttia vielä avausjaksoa tästä jatko-ottelusta jäljellä. Ja jälleen ollaan tasatilanteessa. Tuntuu olevan nyt mahdotonta, että nämä joukkueet saisivat paremmuuttaan selville tässä ottelussa. Toki sitten rangaistuspotkukilpailu. No, sehän voi jatkua vaikka kuinka pitkään, jos tasatahdilla mennään. Jos sinne asti edes mennään. Alatalo laitaa Mattiselle. Alatalo. Vuohtoniemi. Nyt Alatalo ja Vuohtoniemi pelanneet koko jatko-ottelu. Hyvä laukaus Vuohtoniemeltä, mutta Saarela nappaa tämän pallon. Saman tien syrjänpalo lähtee pystyyn. Sinne ei kuitenkaan syötetä. Pyy poikkikentän nyt syrjänpalolle. Huono haltuunotto. Käpän vuoro yrittää, mutta Trifonov blokkaa siinä Alatalon juoksuväylän.
häipyy. Liian vaikea syöttö Pyhäluodolle ja tästä rajapotku Käpylän pallolle. Ja jos ovat pelaajat antaneet kaikkeensa tuolla kentällä, niin niin on myöskin kannattajat. Runsas luku sitten heitä tänään AS Muunilta ja Käpältä saapunut. Vuohtoniemeltä hyvä syöttö Alatalolle. Alatalo pääsee sijoittamaan, mutta pistää yli maalin. Saa samalla hieman osumaan jaloilleen. Tästä rikettä ei tule, Silen käy tarkistamassa, että Alatalo on ok. Kipeää tekee, niin se ei haittaa tässä vaiheessa. Alatalo jatkaa edelleen kentällä. Puree läpi sen kivun ja jatkaa pelaamista. Pohjanpalo laitaan Trifonoville. Trifonov, joka ei siis iski tasoittavan maali. Nyt Alatalolta hyvä pyörähdys. Trifonov pysyy mukana. Alatalo pääsee kokeilemaan ja Saarella venyttää parhaimpaansa. Siinä oli jälleen lähellä, että Käpylän pallo kipuaa itsensä maalin edelle. Mutta Elias Saarella ei anna sen tapahtua. Alatalolta nyt huono syöttö. Pyhäluoto pääsee väliin ja lähtee omaan nousuunsa. Rynnistää. Hakulinen tulee kuitenkin katkoon ja saa pelattua Pyhäluodon kautta pallon rajoista ylitse. Vuottoniemi. Tuu nyt ahtaaseen tilaan. Menee ohitse syrjän palosta, mutta Trifonovi on hieman liikaa. Pallo kimpoaa toiseen laitaan ja sieltä tulee Hakulinen. Hakulinen pyörättää uudet vauhdit. Lähtee haastamaan, mutta menettää pallo. Syrjän palo. Huono syöttö Pyhäluodolle ja näin saadaan pieni hengähdystauko. Rajapotku Käpälle. Samalla myöskin AS Muun vaihtaa hieman. Viitanen tulee kentälle, kuten myös Iivonen. Käpä jatkaa Alatalo. Vuottoniemi kaksikolla. Hakulinen myöskin ja nyt Bosk lähettää Alataloa liikkeelle. Kovaa vääntöä Iivosen ja Alatalon välillä. Maaliheitolla jatketaan. Hyvä avaus Saarelta. Pyhäluoto yhden kosketuksen jatko, mutta ei mene perille. Välipakka avaa nopeasti Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi puikottaa Viitasen. Siinä olisi ollut Hakulinen mukana. Hakulista haetaankin, mutta pallo ei tottele. Lopulta siinä AS Muun saa jalkaa väliin ja rajapotku Käpylän pallolle. Hakulinen. Vuohtoniemi. Pelaa Alatalolle. 45 sekuntia ja vaikea laukaus Alatalolta. Saarella kuitenkin saa näppejä väliin ja kulmapotkulla jatketaan. 42,4 sekuntia vielä tätä avausvitosta jäljellä. Päätuomari Eetu Silén näyttää, että nyt tarvittaisiin moppia kentälle. Eli tekninen aikalisä tulee tähän kohtaan. Ja tässä kohtaa muistutetaan teitä hyvä futsal-kansa, joka peliä sieltä lähettimien takaa katselee, että finaali alkaa tänään kello 15 ja siinä kohtaa ovat Yleären Ilves sekä Golden Futsal-team. Hakulinen. Syöttö ei mene Poskille, Pyhäluoto pääsee väliin, Iivonen. Viimeisiä viedään avaus vitosella. Iivonen laukkoa, se pidättyy myös muuri. Iivonen saa pallo itselleen uudelleen. Hyvä syöttö Salmelalle ja Salmela pelaa maalin eteen, mutta ei riitä nopeus Pyhäluodolla tähän syöttöön. Hyvä kombinaatio kuitenkin AS Muunilta. Ja vaikka hieman ehkä enemmän palloa kontrollissaan pitää, on pitänyt ottelussa Käpylän pallo, niin kyllä nämä AS Muunin hyökkäykset ovat pitäneet Käpylääkin varpaillaan puolustuksessa. Vuohtoniemi, Alatalo. Alatalolta loistava pystysyöttö Vuohtoniemille. Vuohtoniemi Saarelaa vastaan ja sieltä tulee jälleen Käpylän pallolta johtomaali. Ja se tulee 9 sekuntia ennen tämä avausvitosen päätöstä. Mahtava Alatalo Vuohtoniemi syöttö. Kombinaatio. AS Muunin puolustus, se aukeaa keskeltä, se aukeaa korkealla syötöllä ja Samuel Vuohtoniemi, joka myöskin tuohon 19-vuotiaiden maajoukkueen rinkiin kuuluu, hassuttaa hienosti Elias Saarelan päästessään yksin läpi ja tekee maalin. Kovasti Muun vielä yrittää tasoitusta.
Alatalo pääsee kuitenkin pallon riistämään ja laukomaan. 3 sekuntia vielä jäljellä. Saarella näyttää, että menkää maalille, minä heitän ja pitkä heitto lähtee. Saa kukaan päätään väliin, saa sieltä Iivonen vielä pään väliin, mutta ohjaus menee yli maalin ja näin. Tämä jatko-ottelun avaus vitonen, se päättyy summeriin. Ja pieni tauko tässä välissä, eli 2 minuuttia, kunnes taas jatketaan. Ja nyt Käpylän pallo aloittaa tuo toisen vitosen sitten johtoasemassa. Tuntuu siltä, että vaikka kuinka vähän olisi aikaa jäljellä, niin aina on mahdollista, että se maali sieltä vielä tulee ja AS Muun raastaa itsensä tasoihin. Loistavasti Iivonen sai kyllä päätään väliin, mutta hiuksen hienosti pallo yli maalin. Jännityksen katsomosta oikein aistii tällä hetkellä. Isomman äänen pitää Käpylän pallon fanit, totta kai johtoasemassa. AS Muunin faniryhmä vetää hieman happea ja varmasti sieltä metakka alkaa kohta jälleen, kun pallo saadaan peliin. Tosiaan kello 15 alkaa sitten finaaliottelu hallitsevan mestarin Ylöjärven Ilveksen sekä viime kauden pronssimitalistin GFT:n välillä. Ja jos tämä ottelu on ollut vauhdikas ja tuonut paljon tunnetta peliin, niin uskon kyllä, että tuo finaali tulee tarjoamaan samanlaista futsal-viihdettä. Ja näin kaikki alkaa olla valmista jälkimmäistä vitosta kohden. Käpä päättää vielä tässä kohtaa ottaa ringin kasaan. Viimeiset tsemppaukset. AS Muun täysin valmiina aloittamaan. Arttu Trifonov, heidän edellisen maalin tekijä, valmiina pistämään pallon peliin. Miro Salmela sekä Hannes Syrjäpalo ja Otto Iivonen, muut avaavat pelaajat. Elias Saarla totta kai maalilla. Näin Salmelalla pystyy sinne syöttö. Salmela pääseekin palloon, mutta Samuel Bosk tulee takaa ja katkaisee. Käpällä aloitus nelikko Bosk, Vuohtoniemi, Alatalo ja Hakulinen. Maalin eteen pelataan, välipakka saa jalkaa väliin. Toisen laukauksen blokkaa Alatalo ja sitten tulee Käpä. Nyt on Boskilla paikka iskeä, hattutemppu ei onnistu, Saarelalta jälleen loisto venytys. Ei Salmela saa käännettyä maali eteen, jossa Bosk palloa odotteli. Vuohtoniemi, joka tällä hetkellä kiinni, voitto maalissa. Yleensä kun tämän olen päässyt sanomasta, AS Muun on iskenyt tasoituksen. Alatalo laitaa Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi keskustaa Mosk ja samalla sitten Trifonov rikkoo Vuohtoniemeä. Ja se tarkoittaa sitä, että AS Muun rikkeet täynnä. Tämä vaikeuttaa huomattavasti AS Muunin takaa ajoa. Ei voi olla niin aggressiivinen kuin tähän asti. Palloa riistäessä. Alatalolta hyvä syöttö keskustaan Boskille. Jälleen Alatalo menee kentän pintaan. Bosk tanssahtelee pallon kanssa. Ei saa jalkaa vapaaksi. Alatalo. Yksi maali tässä ottelussa. Syöttää Vuohtoniemelle. Vuohtoniemi jälleen hakee sieltä muodon keskeltä Boskin. Bosk saa jalan vapaaksi, mutta veto selvästi ohi maalin. Kolme 50 vielä.
jatko-ottelua jäljellä. Samalla Elias Saarela avaa maaliheiton pitkällä. Alatalo lukee tämän pallon lentoradan hienosti. Pääsee nostamaan hyökkäystä, mutta ei pääse Iivosesta ohitse. Iivonen noussut kyllä toista jaksosta lähtien AS Moodin yhdeksi isoimmaksi pelaajaksi tässä ottelussa. Miro Salmelan ohella pelannut hurjat minuutit. Alatalo pelaa Boskille. Bosk laitaan Hakuliselle. Hakulinen leikkaa keskustan, syöttää alaspäin Vuohtoniemelle. Alatalo ottaa pallon suojauksen. Iivonen tulee aika kovaakin kiinni. Alatalo pyörähtää, pääsee ohitse. Alatalo tulee laidasta, syöttää keskustaan, mutta syöttö ei tavoita Boskia. Ja tämä tilanne kuivuu kokoon. Nyt AS Moodilla Viljami Pyy sekä Samu Pyhäluoto tullut kentälle. Samalla myöskin Elias Saarela nostaa itsensä mukaan hyökkäykseen. Eli AS Moon hakee tasoitusta hetkellisesti ylivoimalla. Tämä syöttö kuitenkin Pyhäluodon jalan kautta rajoista ylitse ja Käpä pääsee jälleen pallon kiinni. Alatalo. Hyvä syöttö sinne muodon taakse, mutta Saarela tulee hienosti vastaan. Syöttö pystyy Trifonoville. Menee lopulta perille Trifonov. Poikittaissyöttö menee ja me onnekkaastikin Pyylle. Pyy saa Hakulisen niskaansa ja kyllähän siinä jossain pelissä ehkä tuosta Rike olisi vihelletty, mutta katsoiko Sileen, että Pyy menee liian helposti kentän pintaan. Hakulinen rajapotku antamaan. Silleen käy määräämässä AS Moodin pelaat riittävälle etäisyydelle. Hakulinen edelleen pallon takana, pelaa sen pohjalle Vuohtoniemi. Takaisin Hakuliselle. Trifano puolustaa, Hakulinen hakee omaa ratkaisua, mutta veto viuhuu selvästi ohi maalin. Saarella pistää pallon liikkeelle, Trifano. Puu takaisin Trifanoville. Käpä ottaa aika ylhäältä kiinni, mutta se aukaisee myös mahdollisuuksia muodon taakse. Iivonen joutuu pysäyttämään hieman hyökkäystä. Samalla Miro Salmela tulee maalivahdin paidassa kentälle. Iivonen, saako AS Moon rauhoitettua tästä pakkopelin? Vaikuttaisi siltä. Trifonov, Salmela. Vaara tekee hurjasti duunia. Ei kuitenkaan pääse palloon. Trifonov pyörättää oikealle Iivoselle. Jälleen Trifonovin kautta Salmelalle. Nyt poikittain Iivoselle kulmaukseen. Pyy pelaa maalin eteen, mutta sieltä välipakan käsi tulee eteen ja sitten Vuohtoniemi vastaa Salmela. Vuohtoniemi kokeilee ja se menee Salmelan jalkojen kautta päädystä ylitse ja AS Moon pysyy pelissä vielä mukana. Nopeasti Salmela vaihdon puolelle ja Elias Saarela takaisin luukulle. Käpälle kulmapotku. 2:10 jäljellä vielä tätä draaman kaarta. Vuohtoniemi, Alatalo laukaus suoraan päin Trifonovia. Alatalo pääsee kokeilemaan toisen kerran pallokimmokkeiden kautta Saarelalle. Saarela pelaa viereen Trifonoville. Ei pääse kuitenkaan Saarela vielä vaihdon puolelle. Sitten Pyyltä poikittaa syöttö. Se menee suoraan rajoista ylitse. Ja Salmela riisunut maalivahdin paidan ja tulee Trifonovin tilalle kentälle. Alatalo hakee pystystä syvästä Vaaraa, mutta syöttö liiaksi eteen. Ja Salmela takaisin vaihdon puolelle, äkkiä maalivahdin paitaa päälle. Saarella jo vaihtoon asteleekin. Salmela edelleen pukee tuota maalivahdin paitaa. Ja näin saadaan se puettua. Sitten Salmelalle vielä kerrotaan, että maaliheitolla jatketaan. Minuutti 47 vielä, että pronssiottelun peliaikaa jäljellä, jatko-ottelun peliaikaa. Salmela pelaa viereen Trifonoville. Trifonovin pystysyöttö ei tavoita Pyhäluotoa. Ja Salmela komennetaan pysymään siellä luukulla. Käpän rajapotku. Sitä menee antamaan Alatalo. Vaara vääntää Viitasen kanssa, vääntää Pyhäluodon kanssa. Pyhäluodon pallon nappaa. Pääseekö Rynnimällä lävitse? Ei pääse. Vuohtoniemi tulee vielä taustalta ja nappaa pallon. Välipakka.
Pitkä avaus, se menee suoraan Salmelalle. Salmela ottaa jalat alle ja lähtee nostamaan. Pelaa viereen Viitaselle. Viitanen saa tuo pallon Käpän alueelle. Pyy menee siinä hetkellistä Hakulista ohi. Hakulinen lähtee haastamaan Viitasta. Ei pääse ohitse. Aasmuunille rajapotku. Minuutti 17. On vielä Aasmuunilla aikaa tasoittaa tämä pronssiottelu. Trifonov. Muusa rauhoitettua, mutta Salmelalta tulee huono syöttö. Trifonov suojaa pallon ylitse ja siinä Käpä saa lähes ilmaiseksi tämän hyökkäyspään rajapotkun. Minuutti 7 jäljellä. Tukavaara antamaan tämän rajapotkua. Se pelataan pohjalle. Alatalo. Nyt ei Käpällä ole enää kiire. Alatalo uudelleen. Vaara vääntää Trifonovin kanssa. Ei lähde kuitenkaan haastamaan. Pelaa takaisin alaspäin. Alatalolta hyvä syöttö Hakulliselle, joka liikkuu laajalla säteellä syvässä tuolla Aasmuunin muodon taustalla. Nyt pääsee Hakulinen hakemaan jalkaa vapaaksi. Syöttää Vaaralle. Vaara ei pääse ohittamaan Salmelaa. Ja sitten tulee Vuottoniemeltä aika vaarallisen näköinen temppu. Käsi nousee ylös. Osuu Salmelaa suoraan kasvoihin. Ja tästä keltainen kortti. Nyt on varoitukset tasan 2-2. Molemmille kaksi lappua nousee. Aasmuuni nappasi varoituksensa avausjaksolla. Nyt sitten pelin loppupuolella tullut nuo Käpän varoitukset. Ja vajaa 42 sekuntia Aasmuunilla aikaa tasoittaa. Salmela. Trifonovin kautta Salmela jälleen. Mikä on Aasmuunin kuvio? Iivonen. Trifonov. Alatalo ottaa todella ylhäältä kiinni. Ei anna Trifonoville yhtään rauhaa. Nyt Pyy syöttää keskelle ja Hakulinen liian aggressiivisesti menee runkoon kiinni. Tästä tulee Aasmuunille vapaa potku ja samalla Käpylän pallolle varoitukset. Vähän varoitukset, kun rikkeet täyteen. Kaksikymmentäkolme sekuntia se ajallisesti, jos normaali elämässä ajattelee, se on todella lyhyt aika, mutta tässä pelissä se on todella pitkä aika. Kyllä siellä varmasti Käpylän pallon nuorella miehistöllä kiintelee jo ne pronssiset mitalit mielessä, mutta vaikuttaako se heidän pelaamiseen? Aasmuun, paniikki on jo kova, nyt tarvitsee se tasoitus tehdä. Iivonen pelaa pohjalle, Trifonov nopea jatko Salmelalle. Salmela ei ole yhtään aikaa. Alatalo, pääseekö kokeilemaan? Pääsee kokeilemaan ja Alatalo ratkaisee tämän pronssiottelun. Käpylän pallolla historiallinen pronssimitali. Pojat alle 19 SM-sarjassa. Ei tuota Aasmuunin riskinotto tasoitusta. Se tuottaa sen, että Käpylä varmistaa itselleen mitalin kaulaan ja todella hieno pronssiottelu kyllä nähty. Raahelaisten päät ovat painuneet ja näin. He tietävät, että enää ei ole aikaa kahta maalia iskeä ja onnittelevat Käpylää voitosta ja näin. Summeri päättää tämän hienon pronssiottelun. Kaikki tunneskaalat on tässä ottelussa nähty. Draaman kaarta ei olisi kukaan käsikirjoittaja edes pystynyt ajattelemaan. Käpylä meni aina maalin johtoon ja vasta sitten tässä jatko-ottelussa saavat sen kahden maalin johdon, joka ratkaisee pronssimitalien kohtalon. Upea suoritus, upea esitys eilisten välierätappioiden jälkeen molemmilta joukkueilta. Ei voi muuta kuin hattua nostaa niin pelaajille kuin myöskin taustajoukoille. Todella hieno näytelmä, mistä olemme saaneet nauttia. Näissä ottelussa aina toinen joukkue pelin jälkeen juhlii ja toinen saa pettyä. Aasmuunin parhaana pelaajana palkitaan Elias Saarela, joka maalillaan piti paljon joukkuettaan pystyssä. Ja
Käpylän pallon parhaana pelaajana tästä ottelusta palkitaan Aleksi Alatalo, joka iski 2 maalia ja taisi pari syöttöäkin vielä siihen kylkeen kerätä, jos oma kirjanpitoni pitävä paikkansa. Sitten on enää vuorossa SM-pronssimitalien jako. Aasmuun käy vielä onnittelemassa. Käpaa samalla käy kiittämässä omaa kannattajaryhmäänsä, joka pitänyt kyllä hienoa meteliä läpi ottelun. Ja seuraavaksi mennään sitten pronssisten mitalien jakoon. Ja sieltä tullaan kapteeni Joonalla hakemaan. Ja Käpylän pallo. Eli pronssimitalit nappaavat kaulaansa Emil Mattinen. Oliver Välipakka, Aleksi Alatalo. No sieltä toivottavasti kenttäkuulutusta kuuluen lähde samaan aikaan huutamaan kilpaa, mutta samalla kun näitä pronssimitaleita jaetaan, niin haluan kiittää teitä kaikkia seurasta ja muistakaa palata ruudun äärelle jälleen kello 15, jolloin alkaa sitten tuo kiihkeä finaalikamppailu, mutta tässä kohtaa selostus kiittää, kumartaa seurastanne ja toivottaa hyvää päivän jatkoa. Ja kiitoksia myös AS-kuunille ja loistavaa molempien joukkueiden kannatus väelle. Kiitoksia paljon. Ja kello 15.00 alkaa P15 puhtaaliikan finaaliottelu ja vastapäin Ylönen Ilves ja TFT. Ja sitten on Käpylän pallovuoro tulla. Tästä ei valmista meinaa tulla. Lopulta pallon itselleen Lintukangas nappaa ja siitä tulee loistava paikka ja ai. Palo Asmuunille. Iivonen lähtee tulemaan laitaa pitkin. Ei saa pelattua omille. Käpä katkaisee ja lähtee vastahyökkäykseen vahvasti. Sieltä tullaankin. Levitys toiselle puolelle. Sieltä pääsee Trifonov kokeilemaan, mutta sitä on tämä joukkueen kapteeni Miro Salmela. Pelataan lyhyenä Iivoselle. Iivonen hakee takatolpalta loistavasti. Ei saa tilaa itselleen pelaa uudelleen Vuohtoniemille, joka lähtee haastamaan, mutta menettää pallon Pyylle. Pyy laitaan Pyhäluodolle. Sitten tulee jälleen Kapa. Vaara pelaa laitaan ja sieltä tulee Lintukankaan laukaus, mutta itse syöttö pysähtyy Vaaran jalka ja Vaara ristää. Pallon pääsee Nokikkain Saarilla kanssa ja pyrkii ne puikottamaan. Epäonnistuu. Jälleen pelataan maalin eteen ja Saarella kestää edelleen paine siellä, mutta lopulta Pyhäluoto pointte irti seuraajastaan. Trifonov. Salmela tullut jälleen kentällä. Salmelalta huono syöttö, saa vielä itse uudelleen pallon. Pääseekin keskustasta syöttää laitaan, mutta hieman menee liian. Pelataan Joona Niemelällä. Niemelän laukaus pysähtyy kuitenkin Tomi Viitaseen. Uusi rajapotku. Loistava laukaus sieltä tuleekin, mutta elinpoa sitten jälleen rajoista ylitse ja Käpylän pallolle rajapotku. Ensimmäisen jakson viimeinen 5 minuuttia lähestyy enää. Edelleen tilanne 0-0. Hyvä laukaus tulee Mattiselta ja
Saarella vaarallista paikkaa, lähtee kikkailemaan ja menettääkin pallon. Lintukangas ei pääse Pyhäluorosta ohitse. Mattinen tulee jälleen taustalta, ristää pallon omalle joukkueelle ja sieltä lähtee hyvä laukaus Luottoniemeltä. Mutta kuten niin muistettiin, tasenta laitaa pitkin, hyvä syöttö. Sieltä tulee Bosk. Bosk hieman pallo karkaa, mutta se ei haittaa näin. Pronssiottelun ensimmäinen maali on nähnyt päivänvalon ja sen iskee Käpylän pallon numero 16, Sambo Bosk. Tässä olisi Pyhäluoto ollut vapaana, mutta ei saa. Trifonov jatkettua sinne. Pyy pelaa nyt Pyhäluodolle ja siellä maalin edessä on kukapa muu kuin Arttu Trifonov, joka ohjaa pallon ohi Käpylän pallon. Trifonov pelaa pohjalle, Salmela hakee jalan vapaaksi ja laukkoa eikä mene kaukaa. Leikkaa hyvin keskustaa. Hyvä yritys syöttää, hyvä ajatus syöttää Lintukankaalle, mutta ei aivan riitä. Notkeus ja nopeus Lintukankaalla tilanteessa. Jälleen haetaan Lintukangas sen maalin eteen ja Lintukangas tarjoaa. Ne sanoo, Käpä rakentaa hidasta hyökkäystä. Lintukangas joutuu vaikeuksiin Pyhäluodon kanssa, mutta pääsee pyörähtämään ympäri. Syöttö laitaa, siellä on Luottoniemi, joka ajaa keskelle. Pääseekö laukomaan? Pääsee ja se menee vielä Saarella. Torilla on hidastettua. Ja hyvä avaus Iivoselle, joka kokeilee ykkösellä. Salmela ja Pyhäluoto juonimaan. Tätä sanotaan lyhyenä. Salmela takaisin. Pyhäluodon laukaus. Välipakko torjuu, pallo ajautuu takaisin Pyhäluodolle, joka laukkoi kotiin takatolppaan. Etenemään, mutta Otto Iivonen aivan maaginen liuku tuo syötön eteen. Bosk! Ja sieltä tulee 2-1 johtomaali Käpylän pallolle. Alatalo näkee hienosti Samuel Boskin ja maalia. Tulee hyvä katko Pyyltä. Tulee vieläkin pallo ja pääsee kokeilemaan, mutta välipakka, hieno torjunta. Luottoniemi tulee nyt vauhdikkaasti uuteen hyökkäykseen. Pääsee sieltä pelaajista ohitse ja pääsee laukomaan. Ottelu varsinaista peliä, joka on jäljellä, pitää vielä sanoa tässä kohtaa, koska yhden maalin ero. Peli on tiukassa tilanteessa. Luottoniemi tulee hyvin esiin ja katkaisee, syöttää Mattiselle. Mattinen kihauttaa tolppaan. Käpä saa vielä. Ei ole enää niin paljon jännitystä ilmassa. Trifonov. Hyvä jättöpohja Pyhäluodolle. Pyhäluoto tulee laidasta läpi, syöttää Viitaselle. Viitanen pääsee paikkaan, mutta loistavasti välipakka. Oliver välipakka. Luottoniemi. Luottoniemi lähtee haastamaan Trifonovia. Löytää keskeltä vielä tilaa. Tulee vielä Pyhäluodosta joitse, mutta Trifonov tuplaa. Trifonov nyt täysin yksin läpi tilanteessa. Mitä tekee välipakka? Mitä tekee Trifonov? Hienosti välipakka odottaa. Pykahden käpäläisen aaristelmana saa hommattua joukkueelle rajapotku, pelaa sen nopeasti ja sieltä tulee tasoitus. Ja sieltä tulee Samu Pyhäluodon tasoitus. Todella taidokas kääntö, välipakka. Nyt löytyy hyvästä paikkaa Bosk. Bosk pääsee kokeilemaan, mutta Elias Saarella. Lintukanga sakee vapaata paikkaa sieltä AS Muunin vuoron keskeltä. Mattinen taiteilee pallon kadoksi hetkeksi itseltäänkin. Luottoniemi loistava syöttö Vaaralle, mutta ei saa Vaara kurotettua. Ja taas tätä syöttöä hyvin. Pyhäluoto laukkoa ja hyvin tulee Iivoselta liikkutaan pitkin tulemaan, mutta hieman pitkä kosketus. Siellä pääsee nyt Viljami Pyyväliin, jonka meno katkeaa sitten Vaaraan. Ja nyt tulee Pyhäluodolle paikka iskeä kolman maali. Pyhäluoto ei oikein ole tasapainossa enää, kun saa. Bosk laukoo kaukaa, mutta Saarella torjuu ja käy hoitamassa vielä Ivo Käpä. Vaara, Hakulinen, Vaara ei aivan saa. Hakulinen lähtee haastamaan, saa jalkaava paksi ja Saarella todella väliä. Loistava harautus ja nyt on Pyylä paikka. Pyy pelaa takatolpalle, saa löytyy maali edestä Iivonen ja lähellä käydään. Ylärima pelastaa. Syöttää Alatalolta Vaaralle. Vaara syöttää Alatalolle, joka ovelasti yrittää. Luottoniemi antamaan kulmapotkua. Pelataan siihen Alatalolle ja Alatalon laukaus. Se menee läpi Saarelan torjunnasta. Se menee verkon perukoille ja Käpylän pallo. Hyvä jatko Trifonoville. Trifonov vasemman jalan laukaus, välipakka torjuu. Mattisen jatko keskustaan on huono. Trifonov pääsee yrittämään uuden toistamiseen ja mikä laukaus. Se menee vasempaan ylänurkkaan ja näin on asunut. Luottoniemeltä hyvä syöttö Alatalolle, Alatalo pääsee sijoittamaan. Trifonov pysyy mukana, Alatalo pääsee kokeilemaan ja Saarella venyttää parhaan.
Pelaa Alatalolle. 45 sekuntia ja vaikea laukaus Alatalolta. Loistava pystysyöttö Vuottoniemille. Vuottoniemi saarella vastaan ja sieltä tulee jälleen Käpylän pallolta johtomaali. Ja se tulee 9 sekuntia ennen tämä avaus viitosen päätöstä. Ja sitten Vuottoniemi vastaa Salmela. Vuottoniemi kokeilee ja se menee Salmelalle. Ei ole yhtään aikaa. Alatalo pääsee kokeilemaan ja Alatalo ratkaisee tämän pronssiottelun. Käpylän pallolla historiallinen pronssimitali. Pojat alle 19 SM-sarjassa.